What she's trying to say is, we go Jim! We go Jim! Tervetuloa. Täällä on pättyysvaroitus. Teidän juontajan toimii tänään Jere Kauhanen ja Matias Karvala. Ja tänään me aletaan puhumassa nuorten laskeneesta ja heikkenevästä kunnosta. Varsinkin verrattuna mitä nuoret oli 20 vuotta suunnilleen sitten. Niin. Me ollaan itse huomattu, varsinkin liikunnan tunneilla, siitä, että tuo meidän ryhmissä on semmosia äijä. Niin, jos noin kaverit ois 20 vuotta sitten, niin ei perkele. Meidän iskat ois kyllä kiusannut niitä. Pää vessan penttäis kyllä pari kertaa. No niin. Ja sä kyllä punnerruksia tehtiin suurensa. Ja tää on erittäin huolestuttava sinänsä, että no, mitä me tehdään just jokainen ihmiset vaan menee niinku. Ei tossa oo mitään järkeä. Meillä on nyt ehkä hengenvaaratilanteessa. Se vaikka laskee sit enemmän. Jos sä katon siinä, että porukka ei kyllä pysty pitämään te kehoa kasassa. Se vaan voi ja koko niiltä ihmiskuntaa, jos kaikki alkaa vaan menee heikkene, niin kaikki melkein hajoaa kasaan, kun ne yhteiskunnassa. Puhutaan taas enemmän, niin pitkin poikin siitä, miten se tosiaan purkaantuu. Jotenka tämän podcastin idea on se, että ajattelen mitä tapahtuu 20 vuoden päästä, jos me ei tehdä asialle mitään. Nimenomaan. Ollaan cool. Just näin, nyt on asiat on huonosti. Mietin seuraavat 20 vuotta. Nuorten kunto, laskukunto on kyllä kysen paha. Ja huomaan kyllä, että kaikki jotenkin vaan alkaa niinku mennä alas. Mä näin katsoa kuvia jossain mun faijasta. Se ei ole mikään kauhean niinku iso äijä. Sille pikkusen salille, mut ei edes lähtee kohta kun sä. Mut se silti näyttää ihan hirveen isolta äijältä silloinkin. Ja nykyään niinku porukka, jotka käy niinku oikeesti kunnon salilla, on jotenkin niinku muakin pienempiä tyyppejä. Se on kyllä huolestuttavaa. Mä just näin tutkimuksen. Ja tässä on niinku mometesta tulokset. Sen mukaan 5-8-luokkalaisista, tai 5- ja 8-luokkalaisista pojista siis 38% on niinku huolestuttavan huonossa kunnossa. Ja 48% kaupunkilaisista tytöistä on huolestuttavan heikossa kunnossa. 50, eli puolet maaseudun asuvista tytöistä 5- ja 8-luokalla on huolestuttavan heikossa kunnossa. Luulisin, että maaseudulla, kun siellä kuitenkin duunia tehtäisiin, äijät ja tytöt olisi paljon paremmassa kunnossa. Mut ei, nykyään vissiin ei tehdä enää mitään. Ei niin, porukka on heikentynyt, porukka ei niinku haluu pistää sitä duunia eteen ja ei niinku vaan suostu tekee niin sitä reeniä, painaa kovaa päälle. En kyllä tiedä ihan missä se on, mutta en mä tiedä 20 vuoden päästä, kun me sanottiin tässä, jos se on nyt jo melkein puolet on huolesta heikossa kunnossa. Ja nää on nyt huonommat tutkimukset kuin viime vuonna. Poikien tulokset ei ole hirveästi muuttunut. Varsinkin maaseudulla tyttöjä on laskenut 2%-3% viime vuoden aikaisemmista vuosista. Niin jätin 20 vuotta sitten. Mä olen ihan niinku se on 10-20% molemmat. Mietin 20 vuotta niin 60-80% voi olla niitä huolesta aikaisemmista. Iskä kertoo just tossa hetki sitten, kun meillä oli muistakko maastojuoksutesti, niin siinä kasin tulos, että juoksee 11 minuuttia, 2 kilometriä. Silloin kun iskä oli nuori, se jokainen ryhmä juoksi vähintään se 11 minuuttia. Se oli niinku, se oli huono kunto siinä, jotka juoksi semmosia määriä. Ja no, ei toinen vaan, mitä jää. Iskä vaan pilkkaa meitä. Niin. Että ja meidän luokan ryhmässä olisiko ollut 80, jostain 20 juoksi. Joka juoksee sen kanssa. Niin. Sitten se on, Jerekin sanoo, että se on koko ajan, että tippuu niin melkeinpä joka vuosi. Tippuu noin niin kuntoisesti tulokset. Nyt pystyy se on vähän taas noussut. Ja sanoo, että ensi vuoden sit se laskee ja sit sitä seuraa, että nyt tää seiskä tippuu ihan hirveesti. Niitten kuntoteista tulokset.
Ja sekin sanoo koko ajan, että joka vuosi se näkee takaa, että huolestuvasti pikkuja tippuja. No välillä tulee sellaisia nopeita liikkeitä, että siellä on joku ikäluokka, joka reenaa aktiivisemmin, mutta suurin kanssa se on vaan jatkuvaa laskua. Ja Jerehän mitä 25 vuotta ollut liikavastana? Niin. Se on kyllä näin paljon. Mut meillä on ajatus minkä takia tää on hyvin mahdollista. Vaikka meidän yhdyskunta menee tai niinku ihmiset niin menee eteenpäin koko ajan. Miksi kunto tippuis? No se on pakko olla ruutuaika. Meidän nuorilla kaikilla on puhelimia niin paljon, kaikki mahdolliset laitteet, liian rentoa elämää. Mä harrastan urheilu, mutta mulla on silti päivässä yli 5 tuntia puhelimista. Ja sit ne ajattelee niitä nuoria, joilla ei oo sitä drivea mennä sinne ja tekee sitä duunia. Niin voi olla siellä yli 8 tunnissa niinku arkipäivänä. Ja ei ne vaan meidän vanhempi aika ei niin ollut. Niillä jokainen makoili vaan sängyssä, luki kirjoja, käydä skeittänyt aivoin, tai ne meni sinne ulos, vaikka pyöräille pitkin. Munkin vanhus kertoo vanhus sunkin, että ne meni vaikka uvikseen vaan pyöräille ihan pitkin porvata. Ei vaan ollut mitään muuta tekemistä. Siinä on tuo kausi kuntoon. Mitä sanot tästä yhteiskunnasta, niin muutenkin yhteiskunta muuttuu se, että yritetään tehdä mahdollisimman mukavaksi ja helpoksi kaikille olo. Ihan kaikki autot, liikkuminen, istuminen tämmöistä tehdään mahdollisimman helppoa, ettei koskaan tarvitse tehdä mitään duunia. Niin se ei tuu niinku arkeen, että kaikki kulkee bussilla ja kakseta omilla autoilla tälleen, ehkä huono esimerkki myös mopoilla. No joo, mutta kun kulkee mopoilla, niin pitää urheilla. Mäkin melkein joka päivä liikaa urheilla. Ottaa kaikkea helppoa ja sit hylkää jokaisen vaikea asia ja olla sillä, mä voin vaan mennä mopoille. Miksi mä kävelisin joskus kouluun? Jos ei urheile niinku mikään laji, niin et oikein voi vaan mennä kaikki mopoille tai busseilla tälleen, niin sit et saa mitään edes sitä niinku terveysliikuntaa. Ja toi ruutuaika, se on niin addiktoivaa se ruutu. Ja sit se vaan haluat, se on niin helppoa vaan kattoo sitä tai vaikka pelata tai videopeliä. Ja se on niin helppoa ja rauhallista. Ja chillia vaan, että ottais kappalaisia ja pelata ja sekin kehittyy koko ajan pikkuhiljaa ja paranee. Niin se on vähän niinku sä reenaisit. Mutta sinun ei oikeesti tarvitse tehdä sitä mitään sitä duunia. Ja se herättänyt dopamini reseptoreita tuolla aivoissa, niin se on oma tyylisiä kuin se, että niinku oikeesti urheilisit. Kun ne tulokset ei kyllä niin näytä sitä. Onko sun aivot ymmärtää sen saman tyylisesti, niin sun keho, se ymmärtää sen ihan toisella tavalla. Mä ja Jere varsinkin, me jos voitais valita, me todellakin istuttais maassa. Me oltais niin semmosia tommosia, että Mutta mä veikkaan, että iso rooli tässä on myös vanhempien kasvatuksessa. Et meidän vanhemmat on laittanut meidät tekee harrastamaan ja sitä... Oikein pakko olla aina vähintään yksi urheilija. Niin. Koko ajan. Ja nykyään musta tuntuu, että monien vanhemmat vaan, ne antaa kaiken helpoin ja sitten, se on vain niitä lapsia, ne kasvattaa sen ja sitten, lapsi sanoo ei, niin on vaan, okei, ei sitten. Huomaa muutenkin vähän, että lapset ei niinku, vanhemmat ei uskalla sanoa ei. Ei halua soittaa lapsi tunteet, että jos lapsi sanoo, että mä haluan tehdä näin, niin no okei, no tee sitä, eihän sama missä se on. Muuta vaan jossain kasvisten syönnissä tai kiukuttelussa tai kaartuloiskaan mennessä tai se, et ei urheile. Ja on kyllä, joo, tuossa sanoit perheestä, kasvatuksesta. Mun isoveli ainakin, sä oot ite isoveli, niin se pikkuilta ehkä samoin, että mun isoveli on joskus 6-5 urheilu ihan sun tiukkaa. Ja se on ihan sun tikissä. Kunnon sixpackia, kunnon isot kärtet penkkaus 100 kiloa, on siellä kunnolla edes käy salilla. Se on nyt pelaa jääkiekkoilla ja siinä tulee hirveästi motivaatiota. Kun sä katsoo sun isoveliä ja tulee kaikilla yksistä vahvempi ja parempi tälleen, niin sekin motivoi sua, niin totta kai sulle ei oo isoveliä. Ja jotkut on tossa paljon niinku yksin lapsia, siis ainut lapsia ja pikkuveliä, niiden ei isoveliä, jotka ei saa sitä. Mutta ne voi silti saada internetissäkin niitä malleja. Tosi moni sanoo, että joku David Lane tai se on huono esimerkki, mutta mä ainakin huomaan, että ihan sama vaikka ne on ihan feikkeitä. Ihan steroideissa. Siis silti motivoi sua, että mä haluan olla edes lähes yhtä hyvä kuin tää. Tosi moni menee sieltä, että ne on niin hyviä, että en mä edes yritä. Ja se mun mielestä on, mikä on isosti huonosti meidän yhteiskunnassa. Et voida katsoa se silleen, eikä silleen, että hei, tää on näin hyvä steroideilla. Mutta
mä voin olla edes puoliksi yhtä hyvä nuoresti, jos mä vaan oikeesti painan ja yritän. Niin, suurin osa meidän ikäisistä, ne pelkää yrittää kaikessa, niinkö se ei epäonnistu, ne lopettaa heti. Niinkö kerran kaatuu, ei enää kerran kaatuu. No se just. Se on just sen, että totta kai itse kasvus, se muutenkin nykykulttuuri on vähän semmoista, että pitää suojella kaikki ihan ylivarovaisesti ja kenelläkään se sattuu mitään tai mitään, niin sitten tottuu siihen turvalliseen ja helppo elämään. Miten pitäisi olla niin oikeesti ihan feilureja ja olla niin puolesta tuntia minimi-reenaa, rankkaa koko sattuu, niin sit en haluaisi ehkä näyttää viikon, ehkä kuukauden, 2 minuuttia kun ei näe, et ne yhtäkkiä olekaan semmosia hirveen massiivisia, niin sit se itsekuri lakkaa. Ja alkuun se on sitä niinku honeymoon phase. No just näin. Sit se oikeesti, tuleeko se itsekuri pitäisi olla, näkee työ, että ehkä oot tullut niitä lisää mitä haluaa, mutta silti jos sitä itsekuri jatkaa, niin niitä puuttuu se. Kun ne on tottunut siihen, että niille annetaan kaikki vaan semmoisella hopealautasella, ja jos mikä onnistuu, niin tulee vaan äiti tulee vaan halaa, ei se mitään, se on täydellinen just sellaisena, että se on niinku kiva silleen, kun pienen lapsille ajattelee, että on hyvä sanoa, että se on täydellinen sen niinku, sitten loppujen lopuksi, aikuisena se on vähän huonompi juttu, kun sä oletat, että aina kun sä epaa, niin sit siellä on joku lohduttaa, ja se ei mitään haittaa ollenkaan, mitä sä teet. Mäkin nyt käynyt pikkasen yli vuoden sali, ei monena päivänä kyllä yhtään, on semmosia päiviä, kun ei yhtään haluais mennä, mutta jos mä en käy, niin sitten mä oon taas yhden treenin kauempaa siitä, mitä mä haluan olla. Nimenomaan. Mullakin, just Jere puhui alusta siinä, alku on tietenkin helppoa aina, ja jatkaminen on se vaikea. Mulla alussa mä nostelin painoa, mä ajattelin, että mä kehityin ihan älyttömästi. Sitten puolen vuoden kohdalla motivaatio lakkaa. Mitä siinä tajut, että sä oot oikeesti ihan älyttömän pieni ja niin. Mut sit kun sä oikeesti teet sitä duunia yli vuoden, sä alat huomaa sitä juttua. Koska mulla onkin, että ei oo oikeesti monia meidän ikäisiä, jotka on niin kovassa tai nostaa semmoista rautaa. Mutta niin, vois olla moni, jotka nostaisi ihan älyttömästi, mut ne ei vaan mene sinne. On mahtavia äijiä, jotka vois vaan mennä nostaa ihan helvetisti, mut ne ei vaan haluu. Ei oo se itsekuri. Niin. Sisällähän ne haluis olla tietenkin maailman joku massiivinen äijä ja nostaa hyvää rautaa ja vittu kaunis fysiikka, mutta ne vaan mieluummin on jossain chillaa. Ei löydy se itsekuri saa, että ois päässyt sinne. Se on just mitä puhuin siitä ruutua, ja se teki vähän koko ajan niinku se, melkeinpä joka kerta kun sä laitat puhelin, se on vähän niinku hiekkapaperi, niitä puuta. Se pikkuhiljaa niinku totuttaa siihen helppoa ja chillin vaan, että se vaan tulipa, sä otat puhelimen käteen sieltä, se vaan tulee uipalle, että otat jonkun pelin vaikka ja pelaat vaan sitä. Ja sit se totut, että on niin helppoa, kun sun keho ei oikeesti rasitu. Siinä vaikka voi jotain level uppaa, että sä totut, että se on näin helppoa. Sit solilla, se ei oo, se oikeesti, sun keho kyllä tuntee sen, kun sä painat sitä rautaa. Sä ajatteletkin, että ei tää oo kauhean mukavaa. Kun porukka huomaa tosi monesti, että ne ei uskalla mennä sen epämukavuusalueen yli. Mäkin vaan välillä, kun mä käyn vaikka taekwondossa tai motocrossia ajamassa, tai edes salilla, että tuntuu tosi epämukavalta jokaisella. Epämieltä tai pelottaa. Mä oon se, no sure, ehkä nyt. Mut mietin, kun mä teen vuoden tätä, niin kuinka kiva se tulee olla, kun mä oikeesti pystyn tehdä tämän kanssa. Olkaisi joku iso yksi motocrossissa tai pian potkut vähän tai ei se nappaa se toinen kun ottaa osumaan potkasta takaisin tai mitä ikinä. Niin. Mut se on vaan pakko tehdä, se on vaan pakko mennä se epämukavuuksiin alueen ulkopuolelle. Ja se tulee iso tosi mun kohdalla ainakin mun isovelet, kun mä oon nähnyt, että se on onnistunut niin pitkälle istillä, että se on nimenomaan astunut ulos mukavuusalueet. Sen takia se on tärkeä mun mielestä, että vaikka me nähdään noita interiöörimonstereita tuolla, ja realisesti tietyllä niitä on pakko vähän, jos ei oo ketään muutakaan, niin vähän pakko idealisoida tietyllä niitä. Et siis jos sä oot tottunut ihan pelkästään vaan siihen, että sun vanhemmat on vaikka semi, niin epäorganisaisen nostaa 45, kun siellä on 95 työ, niin sä et ehkä voi niin käydä joku päivän salilla oikein massamusteri. Silleen pieni ja se omitaisesti niinku roolimalleja. Sä tarvit ehkä jonkun vähän epärealistisemman, joka puskelee sua eteenpäin. Nyt kun yritän hirveesti olla sitä, että ei se on epärealistisesti, että tulee vaan jotain body dysmorphia tai jotain, niin sit
porukka on okei, no, ja luovuttaa. Sitten niin menee se roolimalli pois. Niin, monet, musta tuntuu, että meidän ikäiset nuoret, ne luulee, että ne näkee jonkun äijän kovassa kunnossa. Kaikki tuolla sosiaalisessa mediassa, kaikkikin tyypit, ne on astunut niiden epämukavuusalueet pois. Ne varmasti, ne stressaa siitä, että ne laittaa sinne ja treenaa kovaa. Mutta kaikki noin luulee, että ne on vaan saanut sen. Että se on vaan, noin steroidia jätkä, vitsi ne treenaa helvetin kovaa. Ei ne niinku vaan, ei se oo ilmasta se killailla. Kyllä ne silti joutuu tehdä ihan hitosti työtä, että ne edes pääsee siihen pisteeseen. No niin. Kyllä se on, ja melkein kaikki sä näet nyt, että joku on kovasti kunnossa, niin kyllä se on pistänyt aika kovasti työtä. Kyllä se on moneen kertaan varmasti ajatellut, että mä haluun luovuttaa, mä haluun kotiin, mä haluun mennä istuun, mä en jaksa enää. Mut ne on vaan astunut sen yli, ne on vaan voittamisen ja painunut eteenpäin. Sosiaalinen media on isoimpia syy tähän. Se on antanut niin epärealistisen kuvan ja se vaan tappaa ihmisten confidence ja kaikki näin. Mä en näe, että on niin huonolta tapana edes itseluottamusta niitä kuolee. Mulle iso motivaatio on se, kun mä just nimenomaan näen näitä niinku no joo, mut yliluonnollisia jäsiä. Mun itseluottamus on meillä. Mä ymmärrän, että kaikille se ei toimi. Ja se mikä on, että mulle se tietyllä on semmonen itseviha ja pieni itseluottamus auttaa, kun se motivoi mä että mä voisin olla parempi. Mä en halua olla huono. Niin. Mä haluan vielä paremmin. Melkein tahallaan välillä sanoin, että sä oot huono. Ja se tuo mulle niin sitä motivoita, että hei, mä en halua olla huono. Sitten mä ajattelin, että mä oon hyvä, mä oon täydellinen. Mä sitä, niin mitä mä teen? Mä stuvipallon. Koska jos mä oon täydellinen, miksi mun pitäisi niitä reenaa enempää? Ja sit se alkaa vaan laskea. Mutta kaikille se ei toimi. Ja se ehkä olisi oikea tapa vaan olla kaikki, että se on tuusari, et pois. Välillä pitää joku vähän nostaa, että antaa sille jotain tulee. Mäkin huomaan, että myös mä sanon uuden penkkiperjantai tai jotain, niin kyllä mä haluan, että joku edes vähän tapputtaisi olkapäälleen. Se oli ihan hyvä suori. Ja tänäänkin just oli yksi 18-vuotias kundi ja auttoi meitä ihan helvetisti. Ne antoi meille niin hyviä treenivinkkoja kaikki. Ja varmaan ollaan menossa kohta treenille sen kanssa. Ja just tällä, kaikkien nuorten pitäisi uskaltaa tulla tänne. Täällä on aina joku, joka suostuu auttamaan. Mutta ei ne uskalla. Sano vaan. Jos tuntuu tosi monella käsitys, että pystyt salille, korkkarissa tuomioissa ja kaikki on sen, että kautta pientä henkilöistä tyyppiä, kautta läskiä, houtria. Ei, suurin katso tätä pientä äijää, joka uskaltaa astua sen epämukaisen alueen ulkopuolelle. Näkee, että sä oot jännittynyt, että hei, mä haluan todennäköisesti, jokunen haluaa lähteä rauhaan, mä haluan lähteä rauhaan treenaan. Ja mukaan olisi yrittänyt tukea, niin se äijä. Sekin sä saat katsoa, että hei, täällä on vaan nuoria, jotka haluaa kehittyä. Niin mä menen auttaa, että niille tulee varmasti paljon parempi mielesi. Sitten menet sellainen, siellä ei todennäköisesti tule ketään sitä tyyppiä, joka tuomitsee. Että jos on, niin on vielä pienempi itseluottamus. Ja vielä on kaikki vielä pienempi oikeesti kuin sä. Koska kyllä aika harvoin, melkein niinku, ehkä 1/100 on semmosia, jotka oikeesti on se, vaikka tuomitsee mitään väliä. Ja se on 1/100, joka vähän kattoo vinoa sua, niin ei se ole mitään väliä. Suurin osa on kyllä siellä tukana. Ja se voit mennä, jos tuntuu, että se voit enemmän puhua jollekin toiselle. Laittaa jonkun kaverin, joka käy, tai tutun läheisen, joka käy isän, äidin, veljen, siskon, serkun, kenen tahansa. Joka niinku, jonka vois mennä ja toista itseluottamusta, joka vois auttaa sitä vähän opastaa. Ja tai jos ei muuta, niin vaikka PT, sekin voi auttaa. Varsinkin alkuun, niin jos ei muutakaan, niin se voi auttaa. Sosiaalisessa mediassa voi just löytää helposti treenikavereita. Ja siellä on tosi paljon vaikka Gym TikTokissa. On semmosia videoita, jotka saattaa ehkä näyttää, että se on tosi toksinen paikka, koska porukka kritisoida, mutta oikeesti se ei oo. Ja kyllä siellä löytyy paljon enemmän semmosia videoita, jos porukka vaan auttaa toisia, tukee toisia. Mut se on ihan herättää tunteita. Ihan herättää helpoja tunteita. Ja tunteet herättää klikkejä. Porukka kattoo, niin siksi porukka tahallaan vaan ärsyttää. Tukee niinku suututtavia TikTokkeja, jos asia menee huonosti. Että ne saa niitä klikkejä. Mutta oikeesti se on tosi mukava, vaikka se ison näköinen pöltön ja on tosi vaan kiva ja haluaa vaan reenata. Ja kauttaa sua ja tukea sua ihan mielellään. Jos saa pyydät sen vaan apua. Jos tuntuu, että sä oot spotteri tai sä haluat jotain auttamista formassa, niin me kysyy. Ei kannata skippaa sen takia, että se tuntuu joku tuomitseen. Se on isoin virhe. Me halutaan himaa. Kello on 12. Tervehdys. Tänään meillä on täällä tämmönen nuori kuntosaliharrastaja.
Haluatko sä esitellä tässä? Moi, mä oon Nuuti Kankkuriniemi. Mä käyn kuntosalilla noin 5 kertaa viikossa. Ja tää on aika lailla semmonen asia, mitä mä tykkään tehdä vapaa-ajalla tosi paljon. No, miksi sä aloit käymään tätä salilla? No, alunperinhän mä aloin käymään salilla sen takia, kun mun kaveri sai mut käymään täällä. Sitten mä aloin itse pitää siitä vähän enemmän. Ja nyt siitä on tullut semmonen harrastus, mitä odottaa joka päivä tosi paljon. Ja se on semmonen, mikä myös vähän puhistaa mieltä. Siitä saa hyvää ajanvietettä ja se on muutenkin hyväksi. No jos sä et kävis salilla, niin mikä olisi ollut syy siihen? Varmaan se, että se on raskasta. Se on yllättävän raskasta ja se on, jos haluaa tehdä sitä pitkää aikaa, se tarvii niinku itsekuria. Ja mä voin sanoa, että mulla ei ehkä paras itsekuri oo, mut kyllä mulla tarpeeksi hyvä tähän olisi. No miksi tuntuu, että suurenhan osa nuorista ei urheile ollenkaan tai liiku edes tarpeeksi, niin mikä susta tuntuu, että on se isoin syy siihen? Se on varmaan just se itsekuri tai se, että sä haluat nopeasti niin nähdä kaikkea tulosta, mutta sulle ei vaan niin yksinkertaisesti sä et halua tehdä sen eteen mitään. Sä haluat, että se tulee nopeasti ja sen takia kun kaikki media ja nää näyttää, että kaikki tulisi niin nopeasti, vuodessa voi tulla niinku kiloja niinku painoa ja enemmän lihasta ja näyttää mahdottomalle, mutta ei se loppujen lopuksi oo sitä, se on tosi paljon enemmän. Eli itse kyllä puhutaan, että porukkaa jaksaa pistää työtä? Todennäköisesti. Okei. Ja no... Miten se vikan kysymyksen? Mennään leikkataan. Mikä se vikan kysymys on se? Mitä hyötyä sä oot ite nähnyt tästä? Mitä hyötyä sä oot saanut tästä salilla käymistä ja muutenkin vaan liittymistä? No, mä oon löytänyt itsestään tosi paljon enemmän itsevarmuutta. Mä olin todella luikku ennen ja se oli mulle todella vaikeeta silleen olla, koska mulla oli niin kun, mä olin pieni, mä olin heikko. Mä oon vieläkin pieni ja mä oon vieläkin heikko, mutta mä olen vähemmän pieni ja vähemmän heikko. Mä oon koko ajan paremmassa. Onko se sosiaalisessa elämästä huomattu? No siis mä huomaan, että mun on helpompi puhua, koska mä en oo semmonen heiveröinen ja hauras. Oletko nähnyt, että toiset suhtautuu selkeästi eri tavalla nyt kuin ennen? No en mä ehkä suoranaisesti oo, mut kyllä siinä on tietty varmaan jotain enemmän. Et jotkut ihmiset on sellaiset, että ne ei haluais puhua pienille ihmisille, mutta sit jotkut on taas sellaiset, että niitä ei voi kiinnostaa. En mä tiedä, voi olla, että se on vähän auttanut, koska tietenkin mä oon enemmän pystynyt puhumaan porukalle, niin kyllä se on ehkä jotenkin vaikuttanut. Okei, no kiitos tästä. Ei mitään, kiitos, että sä ollut mukana. Joo. Noniin, meillä on tässä nuori liikunnan harrastaja. Haluatko esitellä itsesi? Joo, mä oon Konstantin Moskitsev, 185 viimeksi mitattu ja mä painan 123 kiloa viimeksi mitattu. Mä en tarvitse esitellä itseään. Mä oon huomattavasti ylipainoinen. No niin hei, tässä meillä on nuori liikunnan harrastaja. Haluatko esitellä itsesi? Yes. Mä oon Konstantin Moskitsev, 185 senttimetriä pitkä. Nyt on katon muualla näin. Vittu. Sama ei. Kysy vaan. No niin, hei, tässä on me nuori liikunnan harrastaja. Voitko esitellä itsesi? Joo, mä oon Konstantin Moskitsev, 123 kiloa ja mä oon 185 senttiä pitkä. Joo. Ei tarvitse niin tärkeästi olla, mitä ei haittaa. Joo. Kuitenkin. No, mitä liikuntaa sä harrastat? Olet harrastanut ja miksi? Mitä liikuntaa harrastan? No nyt mä harrastan tätä salilla käymistä. Että nyt 2 alfa-uroksen kanssa. Niin. Sitten mä oon harrastanut 2-luokasta saakka aina 6-luokkaa salibändiä. Se oli kiva joukkuelaji. Ja mä kävin turnauksissa siinä paljonkin. Se oli 2018 turnaus Ranneke.
vielä jossakin. Ja 2019 ja 2020. Jos korona-aika oli vielä. Joo. Sitten mä myös harrastin samaan aikaan parkouria. Se oli semmoset hyvät 4 vuotta Kraftwerkissa ja vanhassa. Ei se uudessa. Joo, ja Kraftwerk oli hauska laji. Mä harrastin sitä Aleksilla. Aleksin vastasi joo. Joo. Itse asiassa käydään käymään. Kuinka pitkään sä oot käynyt siis salilla? No, nyt sanottais nyt näin silleen, että viime kesästä silleen kerran 2 viikossa. Ja tein aika vähän kauemmin enemmän. Joo, talvella oli vähän vaikea tulla siihen saliin. Mä olin matka-aikaa ja se on vähän vaikea. Sehän on varmaan aika pitkä matka. no 5 kilometriä. Niin, kyllä mukava talvella käydä, kun on mukava matka. Mä tiedän, saanko kysymyksen seuraava kysymyksen? Ja jatkamaan. No, miksi sä et kävisi salilla tai muutenkaan liikkuisi? Jos näistä, siis mikä olisi Varmaan sen niinku pelon siitä, että muut niinku tuomitsee. Kun kattoo niinku mua, että mä oon iso kaveri, niin sitten niinku joo, että korkki kattoo, että mitä vittu sä oot kasvanut kuntoon. Ja sitten joo. Aika hyvä varmaan muistuu, että korkkaan ei lähteä. Kuten kanssa jotenkin. Varsinkin kun sä oot vähän isot kavereilta, niin voi ehkä tulla siinä fiilistä, että ennen kuin se oli paljon isoja jäjiä, niin kattoo mua tämmöistä eritoisempaa kaveria huonoa. Joo, no. Miksi taas suurin osa nuorista ei liiku? Ihan vaan sen takia, että niinku paljon niinku ongelmapelit on niinku yleistynyt. Niinku porukka lähtee sinne sisäpuolelle, niin ne ei oikeesti niinku meissä kaverit mennään ulos liikkumaan. No vaan helppo. Se on helpompaa niinku olla sosiaalinen niinku netin kautta. Tasolla niinku myöskin liikkumassa. Joo. Se ei kyllä se ei pitäisi olla sosiaalinen. Se on yleisesti se on vaan niin helppoa käpsyä, ei tarvitse mennä mihinkään. Että vaan Tää jos sen niinku tasapainottaa, niin sit se on monipuolista. totta kai ei se mitään haittaa, jos sä käyt aktiivisesti liikennessä välittävästi. Niin eihän se haittaa ollenkaan. Se on se, että se tuntuu, että se pelaaminen korvaa myös sen oikein liikunnan. Niin. Toivotaan. Joo, miksi konsultti? Tää ei pois tää. Joo. Mä tiedän tää. Ile minä katso. Tekee vaan. Se on niinku diarrhea pasuun kautta. Gas diarrhea taas Kyllä minä on niin. Älä ei oikeastaan sanoa, että tää saa olla tunnin. Eikä nähdä mitä aikarain, mä voidaan ihan pitää sisällä. Pidetään studio. Sori pojat, tää video loppuu. Minä jatketaan. Mitä vaikutuksia tää on niinku sun elämässä tää liikunnan aloittaminen niinku ja... Ei tää on pakko laittaa. Matti, tää on pakko jättää.
Mä ajattelin, tää on pakko jättää, tää on pakko jättää. Sä oot ekstra siitä varmaan. Ei vaan, niin, no ylipäätään mitä liikuntaa on auttanut sun elämässä? Miten sä oot tehnyt siitä parempaa ja... Tai huonompaa. Niin, ja miltä susta tuntuu, tiedätkö? No siis, Mä sanon yhä. Pahoittelemme, mä otin sut on hiljaa, koisin puhua koko ajan. Ai vähän. joo, vittu pähty. Kuitenkin, mikä se kysymys? Elikkä miten muutosta sä oot nähnyt liikunnan, tai liikunnan jotakin, mikä sun mielestä elämässä on sen liikkumisen takia? Mikä se viimeinen on alkaa? Tai miten sun, mikä asia on elämässä? Ehkä ois eri tavalla, jos sä et liikkuis. Ehkä sä oot tämmösen liikkunut, tuolla saastunut ehkä paremmin vaan sen et tässä. Mä en liikkuis. Joo, mutta tuntuuko että sun tosiaan elämä on huonompi tai että olisi huonompi fiilis muuten vaan? Fiilis on varmaan oikeesti vähän huono. Niin. Silloin pelannut aikana. Ei päässyt liikkuun. Tuo on hyvä tylsää. Joo. Ei se niinku haluaa myös kaiken. Mikä se eka on? Muutoksia, mitä ihminen on tehnyt vaikka, no jos olisit meidän kakkosluokassa ollut, Joo, okei. niin tuntuuko sun elämä muuttuu sun ykkösluokassa, kakkosluokassa jotenkin sen liikkumisen takia? Ei. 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 Mä oon ollut mukavaa tehdä. Se on vaan niinku fiilis on vaan paremmin. Ei silleen niinku mitään. Ihan yllättävää. Okei. Kiitos, tai kiitokset. Kiitos. On nauramatta. Kiitos. Ja pahoittelen, että mä otin sit pärinästä tähän, kello on vähän yli 10. Miksi sä juot tota, jos sulla on pärinä päällä? Anna mulle vähän. No niin, Vilhelmina. Toi äskeinen haastattelu, se oli vähän, mut nyt mä oon loppu. Ja niin on Jerekin. Kans logi. Mutta niin. Eli mikäs on tän Ja nyt kohan aihe? tänne meidän aiheena on, miten me saadaan nuoret sinne salille ja Tai liikkumaan. muuta vaan niitä vaikka jääkiekko-opetuksia. Niin, Liikkumaan, niin. urheilijat. Asia on, että saadaan liikkumaan. Niin. Et onks sun jotain ideoita tähän? No, musta tuntuu, että yksi hyvä siihen on se, niin klassinen, ehkä että yritetään saada motivoitua niillä naisilla. Et se on vähän semmonen, mut mulla on tähän vähän pointtiakin, että nyt, jos varsinkin viime 2020 eteenpäin, niin sinkkumiesten prosentti, varsinkin noin 20 miehistä, on niinku kasvanut ihan hitosti. Jenkeissä siinä 60%, noin 20-26 miehistä on sinkkuja. Ja se on niinku, ja ne vaan niinku jää, ne on semmosia, jotka menee siis kotiin, selaa videopelejä, käy ystävistä ja käydä töissä, jos et sitäkään, ja ei sen kumpempaa. Niin se voi olla siis vähän se, että niin niille olisi motivoitu, koska se on vähän tutkittu, että se on sen takia, että niin tuntuu, että sitten on turha yrittää etsiä mitään kumppania, koska ei ne löydä, kun on niin parempi tyyppejä. Ja itsevarmuutta. Nimenomaan, ei olekaan itsevarmuutta tälleen. Se ehkä, sillä voisi vähän hyvin yrittää tuoda vähän se, edes sitä ehkä vähän fake idea, että se salilla, niin siitä tulee. Koska siitä voisi näyttää myös paremmin, jota niillä se tulisi ihan tärkeä itseluottamus. Oikein kaikista naiset isoin yleensä sanoisi, se luonteen piirre, mitä ne haluaa mielessä, on itsevarmuus, itseluottamus. Ja se kasvaa siinä salilla. Jos olet käynyt, se kasvaa varsinkin alkuun, että aika helposti alkaa kasvaa se itseluottamus. Niin se auttaa siihen hirveästi siinä vastaamisessa. Ja sure, kuten me ollaan huomattu, vaikka me ollaan käynyt salilla, niin mä otin varsinkin poistalle niitä ja vähän liaksi kävi sinne kuviin, niin siellä ei hirveen monta naista kumminkaan tuu ehkä koputtelee ovelle. Niin, mutta... se ei oo niin tärkeetä. Ei niin, mutta suuressa naiset silti haluaa lihaksi sitä mihin. Se on ehkä eri, että yleensä ne haluaa niinku vatsalihaksia ja sit se niinku muut näkee, menee sivulle. Ja no, tulevaisuudeksi, niin se on sen takia tapa. Niin. Mut joo, mutta se voi olla yksi mitä hyvä tapa, ja koska kun sanoa, että mä oon huomannut, että urheilutus on laskenut ja sinkkumiehet on kasvanut, niin se on ehkä vähän mitä semmonen... Niin siinä on semmonen suhde. Selkeästi liittyy toisensa. Ja yksi tärkeä on luultavasti, no ylipäätään mahdollisuudet missä harrastaa. Niin kuin esim. Porvoossa, no ei tää no on tää paikkoja, mut nää ei oo silleen helposti löydettävissä.
PTV-kymmö on hyvä. Tää kalliita. Niin just näin, PTV-kymmö on erittäin hyvä paikka. Mut tää ei vaan niinku, tää tarvitsee flyyssiä. Täällä ei vedä ihan kaikki halvimmat pojat kyllä. No ei mekään mitään rikkaita olla, mutta... Mutta se idea on se, että niinku, me ollaan monet ei ole valmiin laittaa omaa rahaa siihen omaan hyvinvointiinsa. Ja valitsee ne huonommat tavat ja sitten vaikka ajattelee, ei tääkään maksa kuin jonkun euroa, vähän yli, tai vähän alle 2 euroa päivää. Ei tää oo paha hinta. Sori just, että me ei olla laskettu. Mutta joo, sit kans yksi vähän voi olla toi, niin mitä me aikaan puhuttu on ruutuaika. Et porukka niinku näkee sen helpompana. Kun mä sanoin, että se tuo vähän aivoissa samaa fiilistä, kun se on videopeleissä. Ehkä jotenkin onnistuu tuomaan sitä esiin, että videopelit, että ne on, niistä tulee hyvä mieli, mutta ei kyllä mieli tulee, että se oikeesti kehittyy enemmän. Ja vähän ehkä vähän noloa sanoa niinku, mitä se oikeesti huomaa, että Andrew Tatekin, kun näin kautta on yrittänyt sanoa, ja ne on huomannut, että ne on yrittänyt niistä käyttää missä, life is like a video game, you level up, you get money, you get bitches. Ehkä niinku se on silleen vähän, kun se on vähän stringiä yrittää ottaa neuvoa Andrew Tate, mutta silti. Niin se on siksi ehkä yrittänyt ajatella, että se on yrittänyt mainostaa nuorille sitä ideaa niinku videopelien kautta. Et se on mitä fiksu, eikä näyttäisi niitä verta tai oikein tämän videopeliin. Niin voi olla ihan hyvä, että oikeesti tapaita saada niitä ymmärtämään tämän hyötyä. Ja se oli näkisi parempana asiana. Just se olisi hyvä. Jotenkin muutenkin maksaa nuorella on sellainen asenne, että jos se on vaikea, ei kannattaisi yrittää. Ja sitä pitäisi vaan yrittää muuttaa. Niin sitä asennetta. Ja sit niinku yksi tapa voisi olla itse viha. Kannattaa vaan sitä. Kaikki viha itse, eikä ne olisi parantaa itse. Ei toimi kaikille, mutta kyllä olisi toiminta silti. Niin. Sekä näyttää, että vähän oltais aggressiivisempi, että ne ei oltais niin semmosia Nykyään kaikki hyväksytään ihan helposti. Nimenomaan. Kaikki pitää kyllä sillä ihan hyväksyä niinku mitä ne on, mutta niinku sitten jos ei pitäisi hyväksyä kuitenkaan mitään epäterveellisyyttä. Jos joku ei se vaan halua käydä salilla ja kasvattaa lihaksia, niin no okei, kunhan se on terveellinen ja niin. Se on eri asia hyväksyä mun mielestä, kun niinku glorifoida, että olisi tosi hyväksyä. Se on eri asia, että hei, sä oot läskin, ok, kantaa reenaa asiaa, niinku vaikka koskenkaan. Se on niin ylipainoinen. Me on sitten kanssa kavereita, vaikka me ollaan tässä masikoja, että pitää reenaa, me on sitten hyviä kavereita, ostaan koskaan. Käy salilla, se haluu reenaa, ja mä haluan kannustaa sitä. Olisi monesti vaikka sitä, että semmoisella ollaan vaan ei saa täydellinen semmoinen, kun saa kaikki on hyvin, ei kannata yrittää, ei tarvitse yrittää. Ja sitten paremmin että hei, se ei ole ihan ok se tämmönen, mutta se olisi terveellisempaa aloittaa niitä reenaamaan tälleen, niin kannattaa sitä. Joo, se ei haittaa meitä, se haittaa sua. Niin, suahan se haittaa näistä vai ei meitä. Siinä ei ole ketään, joka voi ottaa. No, onko jotain muita ideoita, mitä voisi? No, ehkä se, että Porvoossa tai niinku liikuntapaikoista, että täällä on vaihtoehtoja, mutta monen paikka tarvitsee niinku tosi vaikeasti päästä, pitää täytentää kaikkia tietoja ja tommosia. Kaikki ei viitti kysyä vanhemmilta just, ja vaikka ne haluis, mutta ei ne viitti kysyä. Ja siis varmaan juttu, että ei tiedä, niin mäkin olen huomannut, että mä oon pienenä ollut kamppailulla, niin mä olin taekwondo, koska mä tiesin, että Porvoossa on ninjutsu ja karate. Ja sit en tiedä kuinka vaan ninjutsu. Siinä aikaa on 12 sitä taekwondo oli meitä lähempänä, niin menin sinne. Mä olin myöhemmin ja Porvoossa oli fighting, missä oli yrkkiälyssä, oli kickboxari. Ja se on paljon enemmän semmosia, missä mä olisin halunnut oikeesti enemmän mennä. Ja sit vaikka katsoin motocross. Mä en tiedä, että tää lähellä on edes mikään paikka. Mä en tiedä, että kunnon motocross tai enduro-raji on vasta vahingossa viime vuonna. Kun mä oon mopokortin mutsina, se ei tullut joku motocrossalla, ja en tiedä, onko se ollut. Se ei tiedä, että mä tutkisin, niin mä kiinnostin itsekin. Yrittää tämmösiä niinku ehkä vähemmän kynnettyä lajeja niinku tuoda niinku esiin, niin se on koulussa olla jotain. Ja mainostaa. Nimenomaan, että koulussa voisi olla mitä, vaan Suomessa jossain ne TV-t vaikka. Niin sinne jotain mainoksia lajeista. Ja sitten Peppo-koululla esimerkiksi semmoinen esittävä, missä tuli useampi laji esittävää. Siellä oli just jotain niinku ihan niinku melkein randomia koskaan kuullutkaan lajeja. Et me oltiin niinku taekwondo kaistelemaan meidän lajissa. Ja muistin jotain, mä en koskaan kuullutkaan. Mutta niinku urheilullisia lajeja, niin sitten semmosia voisi olla niinku ihan normaalia. Vittu rako, kuumastiin.
Ei mitään, sä voit tulla esittää. Mä en halunnut mennä tästä pois tossa noin, niin mulla on nyt kummaskin jalassa ihan täydellinen rakot on. Tää on se itsekuri, mitä nuoret puuttuu. Tää ei kyllä. Tää näyttää oikeesti ihan vähältä se. No niin. Me teillä on kaikki kuullut kamerasta, niin tähän kohtaa tällainen toimii. Onnen, mä lähden tappailemaan niitä. Joo. Illan jatkoe. Illan jatkoe. No niin. Tossa nähdään just nuoria äijiä, jotka että lauantai-ilta. Me tultiin tekemään treeni, vaikka mitä me voitais tehdä. Mitä tahansa. Ja toikin äijä, se ei edes tullut nostaa painoa. Se meni tohon juoksumatolle kävelemään, koska se haluu ottaa rasvaa pois. No, tossa nähdään sitä, että niinku, tää tarvitsee itsekuria. Liikkuminen, tai tää ei edes välttämättä ole itsekuri. Ihmiset nauttii heti, kun ne pääsee tähän mukaan. Ja kun ne on oikeesti täysin. Se on hyvä sit, mitä Kostik sanoi, että se ei ehkä rennä, se tuntuu, että porukka tuomitsee sitä, mistä mä oon ainakin puhunut. Niin tää tyyppi, me tavattiin tää lauantaina. Eiks perjantaina? Eli eilen. Ihan tuntumaton. Tuli meille vaan joku tän ainakin hyvin Kostik, vaan juttelee meille, opettaa meille. Niin tommosia ihmisiä olisi salilla. Ei ne olisi kyllä tuomitsee, ne olisi tommosia. Ne tulee antaa positiivista palautetta. Juttelee sulle, kannustaa se opettaa sua. Tämmöisiä oikeesti. Tää on just täydellinen esimerkki. Kerrosin just eilen niitä ihan tuntuu täysin. Tuli vaan juttelee meille. Molempia varmaan kaikki meidän, mitä meillä usein pitää, niin asenne parani heti. Tämmöistä oikeesti on sali-ilmapiiri. Ei kukaan tuomitsee sua, jos sä tullaan ihan läski tai aksitos. Ei kukaan tuossa, mutta porukka tulee auttaa sitä. Tätäkin pitäisi saada enemmän esille. Ehkä me muissakin urheilulajeissa. Ei vaan sanoa, kun sanotaan, että tää on vaan ehkä helppo yleinen, missä voi katsoa kuntoon. Kantaa mikä tahansa urheilulaji. Tästä tulee yhteisö. Nimenomaan. Kaikki vähän sama fiilis. Jos mä menisin jääkiekkoon, puditseen, taitoluisteluun, motocrossiin. Siellä on ihmisiä, ei tuomista se olisi tulee auttaa. Niillä on samat tavoitteet, kun ne tulee tänne, koska ne haluaa olla parempi. Nekin on ollut joskus siinä bisnesissä, ne on ollut laihoja, läskejä. Tai ihan vaan niinku ihmisiä kaakuvissa, kun ne on tullut aloittaa, ne ei oo tiennyt. Toi äijä, se on 18. Se näytti meille kuvia, missä oli 2 vuotta sitten. Se äijä, no siis, ei se vaan... Näytti puolella, se niinku vittu. Okei, kuvi. Se liian, se oli sitten liiaksi keittynyt. No mut sä ymmärrät. Sä ehkä totis ymmärsit, että liiaksi ne kehittynyt. Ja se äijä on kasvanut ihan helvetisti. Ja nyt se näkee meidät nuoremmat versiot. Se varmaan näkee meistä, kuinka me tullaan tänne. Ja muistaa sen, kun se itse kävi tää silloin, kun se oli aloittanut. Se äijä haluaa tätä ihan yhtä paljon kuin mekin. Niin, ehkä enemmänkin, tai ehkä vähemmän. Vähän enemmän. Mut sen mä näen sit, kun mä rämpyt kauksia mun tiomista vielä, niin se ei vaan yhtäkkiä tullut esittelemään, että tuli mennä sitten. Me puhuttiin ja sitten... Puhuttiin sen vesti silloin, että sä joutuu nähdä, että joo. Et ei koko huolista, mutta siellä kyllä esittelee. Ei ne tule vaan esittelemään, että tuli ne. Ei nyt. Kyllä tokai niinku pyytää lupaa niinku, tai sä pyydät niinku. Joo, mut no on ihan hyvin niinku, että tosiaan se ilmistä, että se ei oo vaan sitä, että sä meet sinne rikkoo kehoos ja se on sattuu. Vaikka se on sitä tosi paljon, se on tosi iskuri. Se onkaan, näyttää semmonen laji, joka on hauskaa. Sinne ei pakko tulla salille. Sulle menee pelaa jääkiekkoon, fudista, vaikka motocrossiin. Jousa, mutta ehkä niin kauhean lihauksia, mutta edes sitä, käydä lenkillä, mitä ikinä, joka on urheilista, se on vaikka lisäksi käydä salilla. Sinun ei tarvitse käydä 6 päivää, kun kiertotaan viikossa 3 viikkoa salilla. Se voit aloittaa paljon pienemmässä, se voit vaikka aloittaa 2 tai 3 viikkoa. Ja mä oon tässä, jos käydä päivät lenkkiä, että tässä on muussa laissa. Ja siis sä et halua maksaa, sä voit vaan kotona, sä voit käydä, tuolla on tieton ilmaisia, me ei juokse sinne. Kotona voi tehdä kunnanrupsia. Tällä ei se on niinku ihmisten kanssa, että joo se vaatii itsekuri ja se on rakkaa, mut se on kans kiva, sit tulee ihan vitun hyvä fiilis, kun sä kehityt. Anteeksi kiroilusta. Mutta se kun sä saat sen treenin valmiiksi, sen jälkeen se tuntuu vähän oudolta tai sille alkuun mennä sinne ja niinku vähän ärsyttää ja tiedätkö... Pelottaa ehkä. Niin, et ehkä... Kyllä se muuttuu. Mut sit sä tuut sieltä, hemmetti, mulla olikin aika hyvä treeni, mä kehityin. Sitten kun mä tuun ensi kerran, mä haluan nostaa vielä enemmän. Niin sitten, tähän kun alkaa oikeesti tekemään, niin no ei jää koukkuun, mutta no jää vähän koukkuun, mutta ei kuitenkaan silleen.
mutta sä haluut sitä kehitystä ja sitten se pitää sut siinä itsekurissa ja liikunnassa. Ei se ole todellakaan motivaatio aina. Kun sä teet niin paljon, niin se vaan tulee tavaksi. Se itsekuri kanssa, jossain kohtaa se motivaatio, että se ottaa loppuun, mutta siihen tarvitaan tässä sitä itsekuria. Kaikki urheileminen on syvää muutenkin. Itsekuri tarvitsee kaikkialla elämässä koko ajan. Ja arkielämässä kaikki urheilu kehittää sitä. Ja sitten mitä on kuullut hyvä, se oli joku semmonen jääkiipeilijä, että joku kommentoi sinne, että kiipeilijä heitit, enkyliikki tekisi tämmöstä. Eikö sanoin ihmisiin, että harrastuksissa ei oo pakko koko ajan nauttia. Ei se pakko olla että on vaan pelkkää kivaa jei. Välillä niinkö vähän pakko olla ahdistavia. Sä et koskaan elässä pistä itse mitään epämuskaaloiden ulkopuolelle, tai ahdistat mitä se on. Sitten ne arkielämän asiat alkaa ahdistaa ihan hirveesti. Sieltä tulee se kehitys. Ne alkaa tulla hirveän paljon. Ihan perus arkielämäkin heikkenee ihan niinku sosiaalisesti, psykologisesti ja fyysisesti, jos et sä urheile millään tavalla. Ja niinku väkisin pistää itseäsi sinne rankempiin ja pahempiin tilanteisiin. Se kyllä auttaa kaikkea. Tää on semmosia, että pitäisi tuoda enemmän ilmi. Ja jos olisi nykyään semmosia niinku koulussa jotain, enemmän vai semmosia urheilupäiviä. Eikä ole toimintapäiviä. Siellä on ollut lautapelit ja pullapaja. Minä en tiedä auttaako se ketään. Jos sä 2 tuntia pelaat lautapelit, toista 2 tuntia kun sä oot pulliin, niin ei se kehity mitään. Niin ehkä voisi sanoa, että ehkä yksi on pakko olla toiminnallinen ja yksi on maksimissaan. Ihan mielestäni, että jos on toimintapäivä, niin se olisi oikeasti toiminta tai ihan vaan suoraan vaan liikuntapäivä. Ja enemmän vaihtoehtoja. Tuossa huomassa, okei, tietenkin se on tosi vaikea saada aktiviteetteja sillä, varsinkin kun oppilaita on niin älyttömästi. Mut ajattele sitä, kun sä saat kaikki liikkumaan. Se on vaan, siinä kohtaa kaikki edistyy. Ja jos se toimintapäivä olisi kerran vaikka 2 kuukautta, se olisi jo askel eteenpäin ihan älyttömästi. Ja kyllä koulutunnista voi ottaa sen verran pois. Niin, koska loppujen lopuksi mitä hyötyisyydessä, niin ihan tiedetään hirveän hyvin, missä monesta planeetta Neptunus on auringossa, ja osa taas planeetat tosi hyvin, mutta sit sua ahdistaa mennä työhaastatteluun ja sä et uskalla mennä hakea töitä, jos sä pelottaa, että sä pääset sinne ja pelkät epäonnistumista. Ollenkaan teistä painetta ja sä et edes uskalla mennä, kun hakee töitä, se on yksi töissä vähän paniikissa peloissaan, koska sä et oo tottunut, että on aina ollut vaan mukavuusalueella ja kiva alueella tällä ja sitten sulle taas pitää voimaa tehdä mitään, niin sä et kunnolla selviä normielämässäkään. Ehkä niistä töissäkin ja puolet aikaisemmin. Ja sen elämän laatu on ihan vaan huono, sen huomaa kyllä, että se on koko ajan energisempi fiilis, se on iloisempi fiilis. Se on muuten vaan paremmin fiilis, kun sä urheilet, kun sä et urheile. Ja tosta tietysti epämukavuusalueesta tullaan siihen, että se on se isoimpia syitä, minkä takia 20 vuotta sitten tyypit oli niin kovemmassa kunnossa. Ei niillä ollut kaikkea näin hyvin kuin meillä. Meillä on kaikki, meillä on kaikki. Kaikki kun puhuin aikaisemmin, kaikista tehdään mahdollisimman mukavaa ja helppoa. Ja sit kukaan ei uskalla mennä mitään epämukavuusalueita, koska miksi mennä, kun ne on tottanut kaikki mukavaa. Mut sit noista ulkoilupaikoista, tommosista ilmaisista, mitä on niin just oikeesti ilmaisen, niin niitä pitäis oikeesti kehittää. Sillä Kokoniemessä on tosi silleen ok. Siellä voisi tehdä, jos ei ois niin oikeesti pääsisi kuntosalille tai niin. Mut se on kuitenkin semmonen paikka, että kun sä meet sinne, niin, tai miten nuoret saatas menee jonnekin paikkaan, mikä on semmonen ihan älyttömän pieni, niin sillä kuitenkin vähän säälittävä ja ilman tunnelmaa. Ja ei siellä sitten tehdä periaatteessa oikein ympäri vuoden mukavasti, vaan todellakaan niin hyvin. Kun ajatellaan, että talvella on joku 30 astetta, ei Porvoos, mutta 15 astetta pakkasia. Ja sitten sun pitäis mennä tekemään joku treeni. Siinä kohtaa tarvitaan kyllä luoda semmosia vähän parempia olosuhteita, joku iso sisätila, missä olisi kaikkea. Ja sitten se tietenkin ei se ole ihan mahdollista, että kaikki tehtäisiin ilmaiseksi. No semmoista, mutta silleen, että myytäis tosi halvalla, tai oikeesti semmoisen hyvän hinnan, niin, ja sitten, että nuorille olisi semmosia päiviä, kun ne pääsee ilmaiseksi. Isoa tämmöistä. Joo, nää vois olla vähän hyviä tapoja, mutta ehkä mä otan nyt leikkauksia lopettaa tähän, koska mun pitää päästä kotiin. Bro, are you serious right now? Yeah. Onko sulla oikeesti niin? On. Tää on mennyt pikkusen myös mulle, että mun on pakko vähän dipauttaa tästä.
No huomenna tulee olemaan perseestä. No. Pääseekö eikö... Kyllä mä pääsen maanantaina, se on sitten, kyllä mä pääsen maanantaina. No, mut silloin on niin paska kuva, että ei täällä on niin paljon porukkaa. Tää on podcast. Häh? Ei saa kiroilla! Bro, Suoraan leikkaa täällä. Kasper Liisa, get out! Joo. Kasper Liisa, kun toimii kuvaajana, sillä sit Roxy ei terve. Sitten, jos sä näet Kasper Liisakin koulussa, sun pitää nostaa sille hattua, vaikka sulla ei oo hattua. Niin, tee tälle vaan. Niin, sillä se on meidän tiedäkö, tiimissä mukana ollut koko ajan. Se kävi treenaa meidän kanssa ja nyt se venaa meidän podcastiin tää. Ja mä oon uhrannut sen puhelimesta tähän. Niin. Vaikka se voinut katsoa Brokostista, jotain on hyvä. Se on urheilu, se on mennyt epämukavuusalueiden ulkopuolelle. Se pystyy jättää sen puhelimen pois ja katsoa, kuunnella kun me puhutaan. Niin. Siis niin, mun piti olla nyt jo kotona siis. Sama. Noniin, come on. Noniin. Tässä meillä on nuori liikuntaa harrastava, aina siis kuntosalilla käyvä tyyppi, samalla meidän kuvaajamme. Voisitko esitellä itse? Joo, siis mun nimi on Kasper Liisa, mä olen noin 180 senttiä ja painoa mulle on tullut noin 74 kiloa. Okei. Se on lähti jatkossa trendiin. Hyvä. Joo, no kerropa mites urheilija tai liikunnan aktiviteetteja sä oot harrastanut? No siis, mitä mä oon tässä niinku harrastanut, niin mä oon niinku lapsesta asti mä harrastanut futista. Mut sitten mä lopetin sen siinä noin 7 lopussa. Sitten mä aloitin käymään salilla. Ja nyt mä käyn tässä salilla niinku joka viikko. Aina niinku 4 kertaa Matiaksen kanssa. Mä olen myös harrastanut esimerkiksi niinku säbää, sit mä oon harrastanut myös jääpalloa niinku yhden talven. Mä oon harrastanut myös kraftwerkia ja kyllä sitä on niinku harrastuskokemusta kaikista erilaisista lajeista tullut. No niin, eli aika paljon tätä. Kyllä, niin voi sanoa. Sitten, miksi sä et käynyt salilla? No. Mikä voisi olla hyvä syy? Joku syy voisi olla niinku esimerkiksi se, että ei oo rahaa, mutta sitten on myös niitä olemassa niitä julkisia paikkoja, joissa voi käydä, mutta ne ei oo sitten mitään niinku parhaimmasta laadusta. Niinku kokonaan. Ei mun Niin, sit on olemassa myös sellaisia niinku ulkona, niin nimenomaan niitä jos niitä ulkohalli. Sitten niinku on olemassa myös niinku sekin syy, että niinku oli laiska. Ei jaksa mennä salille. Ei vaan jaksa. Sama voi myös olla noissa harrastuksissa. löytikö sulta hallituksessa jotain persoonallisia kokemuksia? Riippuu vähän. Mutta yksi toinen syy voi olla myös se, että miksi salilla on toi oma ruokavalio. Niinku jos et pysty ite syömään tarpeeksi, ei ole sitä mahdollisuutta ja sun ruokavalio on niin surkea, niin sitten sä et pysty välttämättä sen takia myöskään käymään salilla, kun ei tule minkäänlaista progressia myöskään. Aina niinku sitä ei tule energiaa ja sitten tää sali väsyttää. Niin, sitten kun ei oo hyvää tulosta, niin alkaa vaan ärsyttää ja lopettaa, kun ei näy mitään. Jos ei syö kunnolla, niin akkunnan heikkenee. Sitten yksi voi olla myös se, että kun alkaa salilla käymään, jos haluat pitää kaiken sen tuloksen ja sitten päästä siitä vielä ylöspäin, niin täytyy käydä siellä salilla. Ja sitten se on käytännössä sä nyt käymään siellä koko loppuelämän sitten, jos sä haluat jatkaa sitä. Ja joskus ei ole sitten valmiita sitoutumaan tähän sitten. Eli liikkuminen on elämäntapa. Kyllä. Ei ole vaan semmonen. Ei ole semmonen vaan 3 pyörän kesää, no niin nyt mä tuun tikkiä. Nyt se on tilanne vankila, ettei sopa tikikö kantakunto. Ja jatkaa nyt on, miksi tuntuu, että suurin osa ei sitten alkaa liikkua? Suurin osa ei liiku nimenomaan sen takia, koska ei jaksa. Tai sitten ne alkaa liikkumaan, mutta sitten se käy liian rankaksi, tai tulosta ei tule tarpeeksi nopeasti. Että ne ajattelee, että itse, mä en ole nyt tähän tarpeeksi hyvä. Mutta todellisuudessa pitää vaan jatkaa ja tehdä koko ajan joka kerta vaan paremmin ja enemmän, jotta siitä tulosta tulisi nimenomaan. Miksi tuntuu, että niin moni on niin harrastunut?
No siis, se vähän riippuu niinku kasvatuksesta. Ja nimenomaan siitä niinku perheen tilasta. Niinku rahallisesta tilasta, että mitä vanhemmat tekee työksi ja paljon ne saa niinku rahaa viikoittain kuukaudessa. Niin ne laiskuus on myös sama. Mutta se niinku täysin riippuu. Vanhemmat tekee, eli vaan tekee vähemmän rahaa. Lapset on laiskoja ja rikkaitten Ei. Mä veikkaan, että se menee toistepäin. Mä tarkoitan nimenomaan niinku, että niinku, jos vanhemmat ei tee tarpeeksi rahaa, niin sit ei pysty mennä minnekään kurvaan salille. Joo, sen myönnän messi. Ja sit kun sä puhuit siitä laiskuudesta näin. Niin, koska eikö se ajatus, että jos on rikkaassa perheessä ja saa kaikkea mitä haluaa, niin se ei ole motivaatio tehdä. Mä oon tottunut siihen kaikki hyvää, ei niin riitä, se on tottunut siihen, että kaikki ei aina saa mitä haluaa. Ei tuo aina sitä Star Destroyer 764 Tätä mä just tarkoitan niinku kasvatuksella nimenomaan. Niinku, pitää aikaisemmin niinku alkaa liikkumaan niinku nuorempana, niin sitten enemmän siitä tulevaisuudessa alkaa myös tykkäämään. Ja sitten niinku tulee se niinku fiilis, että niinku jes, nyt mä liikun niinku enemmän kuin toiset esimerkiksi, ja niinku mä oon tässä parempi. Ja siitä saattaa tulla niinku dopamiini nimenomaan. Eli kun motivoidaan se, että tällä tavalla tulee haukkuun itseään parempi. Niin. Sitten voit jähkeä. Tämmösiä porukkaa on God Complex ja Purity Complex ja niitä ei voi tulla salille, niin sit on niinku tulee God Complex. Näin. No, kappa. Sit vaan on niinku Matias. No aina sanoo jotain väärin, niin ei voi sanoa, Jesu, mä pekkaan. Niin, se on se. Nimenomaan. Mut kappes, niinku, mitä tästä kun sä liikuntaa ja sitten salilla käynyt, niin millaisia tuloksia sä oot niinku nähnyt ja miten sun elämäntilanne on? Onko se parantunut vai? No siis mä aloin nimenomaan käymään salilla, että musta tuntuisi paremmalta itsestäni omasta kehostani. Että mä en ois niin heikko. Mutta mitä se on tuonut enemmän, niin on sitä, että mun täytyy vaan tehdä lisää. Ja tuo antaa addiktion, että sä et ole tarpeeksi hyvä, tee enemmän. Mutta se kans myös riippuu ihmisestä, jos mut on vaan sellaisia rumpereita, ja sitten kyllä on välttämättä sille, joo kato, mä teen tarpeeksi. Eli siis, kun mennään se on hyvä sen, että menet salunasta, mikä se on parempi vaikka se on loppuun, koska se vähän vihaitteessa enemmän. Ja siitä taas motivoisi enemmän vai enemmän, kun aina tuntuu, että sä oot tarpeeksi. Sitten joskus myös käy huomion takia, nimenomaan esimerkiksi vastakkaisella sukupuolella. Tai sitten Matias niin omat sukupuolelta. Nimenomaan. No Jimmo, kappeli, siis, onko tää sallityt ollut siis vaan sitä, että sä vaan vihaat sitten enemmän vai? Onko tullut niinku positiivisia tuloksia? On niitä tullut, on niitä tullut. Se mielentila on myös niin tärkeä. Sitä pystyy saamaan paremmaksi esimerkiksi, että menee lenkeillä, ottaa sen raitista ilmaa sisälle. Sisällä keuhkoihin ja sitten ainakin mulle tulee siitä parempi mieli. Ja sitten mutta mikä tulee parhain mieli, mä en tiedä yhtään mitä selitään enää, niin tulee siitä kun ne painot nousee isommiksi. Esimerkiksi penkki, niin siinä PR, jos se nousee ihan vaan 2,5 kiloa, niin se on hyvä. Sitten tulee sellainen fiilis, että jes, mä oon tehnyt tulosta. Koska 2,5 kiloa voi olla ihan sairaan iso. Sillä ei ole lappaa videota. Nimenomaan. Mutta jos on 10 kiloa, niin se on siinä että tuntuu, että mä pystyn tekemään vielä lisää, että mä haluan käydä enemmän. Tuossa on postin säännöt, että portaat tulee se ihme hyvä mieli tuonnistumisesta. Tulee se on semmonen aha-juttu saa kärkiin. Elämä on paras tunne. Joo, mutta sieltä voi saa sitä intosuolta siitä, kun onnistuu. Onhan se näin. No, kerron nyt kameralle vielä, niin mistä aloitit ja paljonko nousi silloin ja paljonko nousee nyt. Tällä ihmiset ajattelee, että emme nyt voida kehittää näitä painoja. No siis kun mä aloitin, niin mulla oli selkä oli mulla jo silloin valmiiksi hyvä. Silloin painoja nousi hyvin selässä. Kun mä aloin tekemään, ei mennyt vaan kuukausi. Mä nousin yhdestä leuasta 2 leukaan. Sitten penkkikin on noussut hyvin. Kaikki painot nousee alussa hyvin. Se ei välttämättä tunnu ekan viikon sisällä, mutta sen jälkeen siitä se nousee
mikäkin raketti niinku tänne Summer taivaaseen. Tukkola Venukseen. Niin, mut sitten samaan aikaan se myös... Mutta niinku, heti kun niin sä oot päässyt sitä niin tarpeeksi ylös, niin sit se vauhti alkaa taas pikkusen hidastumaan. Mut sitten täytyy vaan saada lisää motivaatiota jostakin muualta, että pystyy jatkamaan ja jatkamaan. Nimenomaan. Ja sitten mä ite aloitin 40 kilosta niinku penkkipeänähän. Mutta nyt vuoden aikana, kun mä oon käynyt nyt vuoden suurin piirtein, niin se on noussut 90 kiloa. Että niinku sellaiset 50 kiloa on tosi hyvä niinku vuodessa nousu. Ja sitten kun ottaa huomioon, niinku, että tässä on niinku Matias Karvala tässä meidän vieressämme, niin sillä saattaa nousta se jopa 60 kiloa. Se täysin riippuu genetiikasta ja siitä. Olisi ihan hirveen paljon se penkkiä. Yleensä on ainakin 4 kertaa viikossa. Me katsoin 4 kuitenkin. No, mutta se on sillä, että treeni on meni 20, siirtyi 4 parin kertaa. Semmosta alkuun voi laittaa paljon paljon. Joo. Se ei alkuun sen jälkeen mitään väliä miten sä teet, niin sä oot keiksi kun tulee. No siis, alkuun niinku 7 alussa mun oli tarkoitus, niinku sovittiin, että mennään sitten niinku uuden vuoden jälkeen sitten talvella niinku salille. Mut sit se meni pikkusen myöhemmäksi ja aloin käymään myöhemmin salilla. Mutta sit niinku, kysymys ei ole siitä, että niinku kuinka aikaisin aloitat, vaan siitä, että niinku kuinka paljon sä teet töitä salilla. Ja se on meidän parasta aloittaa tänään. Nimenomaan. Jos niinku sä aloitat, niin sen se Hugo sanoi, älä jätä huomiselle, minkä voi tehdä tänään. Nimenomaan. Niinku, se on täysin kyse siitä, että kuinka paljon sitä niinku, se tyyppi, joka tekee niinku, viikossa käy kerran salilla, niin se tekee yhtä paljon progressia vuoden aikana, kuin mitä joku toinen tyyppi tekee niinku 3 kuukauden aikana sillä, että se käy säännöllisesti niinku 4-3 kertaa salilla. Mitä? Ja tekee monipuolisesti myös. Se myös riippuu siitä, miten lihasryhmää sä teet ja miten sä pystyt niinku splittaamaan kaikki nää liikkeet enää. Sitä mukaan ne lihakset myös kasvaa. Mut nyt Paase, suositteletko kameralle urheilua pista? Kyllä. Suosittelen todella vahvasti, varsinkin salilla käyntiä monelle nuorelle pojalle ja myös sitten niinku lenkkeellä käymistä. Erityisesti tytölle. Yhdelläkin nainen erityisesti tänne salille. Mitä kannattaa käydä kello 6 eteenpäin kannattaa käydä salilla. Silloin maanantaisin keskiviikkoisin perjantai sunnuntai. Ja sitten ei tarvitse panikoida, Jerellä voi aina mennä koko niin, mulla voi näin, että ei kannata kelkään, mutta tänne ei mitään vinkkiä. Voi kutsua lähinnä kotiin. Siellä käy sitä kordia. Joo, bro. Olisiko se siinä? Olisiko se siinä, joo. Kiitos kuvaajan mies. Kiitos Kasper. Kiitos. Mä katon vielä kameran takaa tuolta lisää. Noniin, pyörii. Noniin. Nyt, Jere. Meillä äsken kävi noita haastattelijoita tässä. Nuuti, Konstantin ja Kasper Lyysa, eli kovin kuvaaja. Ja niinkö, mitä mieltä sä olit näistä haastatteluista? Mitä semmoista me huomattiin tästä? No, me huomattiin ainakin tässä, että oli paljon eri tohtoisia ja liikkujia. Ja vähän eri syitä ottanut, mutta kaikki aikaan on se samaa syytä. Ja kelle ei ole oikein mitään negatiivista, paitsi tapella esimerkiksi kastin, että ne menee salille. Ja tuo ajattelee, että on vaan rumaa ja menee tiedä, että heikko kanssa. Mut ei, se käy semmonen, että ei niinku nyt sun yöunia vie. Ja se on just enemmän semmonen, että se vähän riippuu ihmisistä. Ei se mikään paha, kyllä suurin oli positiivista. Nimenomaan. Vähän semmoista on, kyllä suurin oli ihan positiivista vaan. Ettei se ole paljon mitään huonoa. Kyllä ainakaan voisi olla. Kyllä Kopellakin se oli hyvä. Se oli hyvä, mutta aina paha tulee yhden hyvän niitystä mieleen. Only be light where there is darkness. Niin. Kopella on tosi paljon listaa tullut tästä salikaudesta. Koppe aloitti semmoista luikusta ja nyt se on vähän... Nyt se on tommonen iso äijä. Sillä ei ollut kavereita, sillä ei ollut naisia, sillä ei ollut rahaa. Nyt sillä on kavereita, ei oo naisia, ei oo rahaa. Mut on kavereita.
Niin. Oli se kyllä silläkin, mutta sillä on parempi fiilis. Niin. Ennen se oli vähän väsynyt ja niin. Ja nyt Paremmin kyllä nyt se jakso on energinen fiilis, hyvä olo. Se on semmonen ilopilleri nyt koko ajan. Ja ei sillä ADHD tavallaan niin se on ennen. Mut mennään Konstantin haastatteluun. Konstantinin mielipiteet oli niinku, no ne oli aika silleen, Konstantinista huomaa, että mitä tää nyt sanoo, että silloin motivaatio on nyt kehittynyt aina. Mitä? Ei mutta, se tiedätkö... Joo, se on motivaatio. Nyt huomaat juuri ehkä, että luotti se veti just perjantaina 25 minuuttia kardioa. Stairmasteri. Oli ihan kuollut. Se tuli tänne eilen meidän kanssa, että se vetää vaan minuutin paremmin. Ei se jaksa enempää. Se vetää 26 minuuttia. Se on vähän vetää paremmin, mutta se enempää. Se veti 43 minuuttia kuin Stairmasteri. Eikö mieti, sä oot nähnyt sen. Niin mietitkö rankkaa, että on 43 minuuttia kävellä portit ylös. Et mäkään jaksa 43 minuuttia. Me käveltiin matolla. 20 minuuttia. Me käveltiin matolla 20 minuuttia. Tän verran ylämäkeen. Mä olin done. Mä vedin 2 minuuttia, mun pohkeet oli kuollut. Mä olin vaan hyvin luopunut. Tästä se tässä on se, että vaikka se näyttää vähän siltä, että nauretaan Konstantin, mä en länkään pysty pitää pokkaa. Mutta meillä on kavereilla ollut aina sille kaikki, jos joku on huonompi kuin joku jossakin, niin se kyllä saa kuulla siitä. Mutta se antaa sille sitä, että se haluaa kehittyä. Se on semmoinen kaverillista puskemista. Tietenkin Konstantin on meidän hyvä kaveri ja niin, mutta me halutaan puskea siitä parempi. Me tiedetään, että Konstantinissa on enemmän. Niin, tiedetään. Just sen takia. Ei se muuten olisi tää meidän kanssa. Eikä se muuten olisi tämmöset 40 minuuttia yksi Stairmasteriin. Jos yleensä olisi ollut siellä, sä oot täydellinen, sä oot niin loistava. Sä oot täydellinen, kun sä oot lutsattu tänne 43 minuuttia jotain Stairmasteriin. Ja ei. Se olisi vähän semmoset, sekin motivoista. Ja nimenomaan, kuten siis sanoit, että se on niin halus tulla tänne meidän kaa. Koska sekin varmaan näkee, että se on vähän haluu tehdä. Me ollaan tehty tuosta. Ja se on ehkä vähän haluinen sitä. Haluuit sitä kanssa. Niin kun mäkin haluan sitä, jos mun on jotain vikaa, niin että se huomautetaan, että mä voin kehittää sitä. Niin. Se huomauttaminen, se tekee siihen, se pakottaa sen kehittymään. Ja mulla varsinkin, no mä treenaan tosi monen tyypin kanssa silleen, koska no aika monet haluaa treenaa. Niin, ja ylipäätään silleen, mä tiedän aika paljon salikäymisestä ja koko ajan kehityn ja niin mulle pääasia kyllä aina kun ottaa jonkun treenaamaan se, ne haluu olla tänne. En mä ketään halua pakottaa tulla tänne treenaamaan tai mitä. Että Konstantin kyllä mielellään tulee meidän kanssa. Ja vaikka me ei käytä sen kanssa, se kävisi täällä itse. Että mä haluan hyötyä siitä, että on joku, joka on se opettaa ja auttaa. Mun on se hyvä seuraa. Niin. Ja puskee sua. Joo, aina kun me tehdään, niin mä aina pusken sitä pois, kun tekee vielä kovempaa kuin viimeksi. Niin sen pitäisi liikunnassa mennä. Että kaikki mitä sä teet, niin sulla on aina paremmin. Yritä hankkia aina joku kaveri, joka saa mennä ja joka puskee sua. Se on aivan sosiaalista, mutta ihmiset on lauma-eläimiä. Me tarvitsemme toisia kavereita ja mun toisia kumppaneita. Se on selviämään. Se on kaikki, se on aina hyvä yrittää olenta. Se kai se välillä voi olla yksin ja välillä voi olla hyvä treenata kanssa yksin. Yleensä on kyllä ihan hyvä treenata kaverin kanssa. Siis minun on se auttaa, niin kyllä on sosiaalista auttaa. Tässä sosiaalista muutenkin. Kaikki tämmöinen on ihan hyvä. Ja mä mielellään nyt autan näin kaikkiin, varsinkin salilla. Ehkä, mutta niissä on ne asiat, missä mä en oo niin hyvä, niin mä mielellään pyydän apua niistä. Ja tässä tietenkin mä oon valmis auttaa. Nuuti, siitä huomasta, se haluu myös murheilla. Ja se vaan... Tässä on Bernardiksi ja Makkariksi, ja siltä nimetään TR. Se on liikuntakiellossa. Ja sillä äijällä on tehty raili. Se tuli vittu salille liikuntakiellossa. Anteeksi kellekään. Älä 15 pistettä. Älä 15 pistettä kiloilla. Niin.
Nyt oikein se loppuu se kiroilu siellä. Meidän kuvaakin sanoi, että ei saa kiroilla. Mikä tämmönen hyvin anti-swearing guy. Ja Matti, lopeta se, miten jalkojen heiluttaa koko ajan. Se vedät tota vattoa ihan saamari pytylle. Niin kuin tälleen. No, mä en keksi mitään muuta. Mut jatketaan. Kasper, nyt vähän niin palkka tosta. Ei sillä makseta muuta. Sano, kuinka maksetaan. Mut ne ei. Kuunneltiin sun neuvoja. Ja me ei maksa palkkaa työntekijälle. Eikö niin opettu? Vähän niin kuin meille ei maksettu viime kerralla, muistatko silloin? Niin, tultiin töihin sulle. Se vaan, munkin palkka oli tuntuu ekstra koulun jälkeen. Niin. Älyykö näinkin siinä muuten on? No niin. Piti mennä salille. Joo, mutta... No niin, jatketaan. Siis niin, missä muuten konsertin ja nuuteihin me oltiin siirrytty. Niin, siitä juomassa sekin olisi aika ollut reenaa. Ja se on varmaan, että kun Klappean konstit on semmosia, ne on reenannut niin pienestä asti. Niin se ehkä huomaa niistä niinku muutosta. Kun kysyttiin konstikin, kysyttiin miten tuntuu, että liikkuminen ja urheilun vaikutuksella mä sanoin, että... Mä tiedän. Nuutia oli Sean. Silloin aikaisemmin alakoulussa on ollut ihan, ja siis tuolta varsinkin Sillä on ollut semmosia sydänleikkauksia ja semmosia pienestä asti. Ei se on voinut. Se ei oo oikein voinut kunnolla reenaa, eikä se oo... Niin nyt kun se päästähän, se huomaa, kun joku tyyppi, joka ei harrastanut liikuntaa, saa mahdollisuuden harrastaa liikuntaa. Se haluu tehdä tätä enemmän ja enemmän. Toinen puoli, kun Surunen on nyt iloinen. Bro, ei noin voi sanoa. Voi, ei nuuti haittaa. Mä sanoin kerran, kun se voitti mut NRIt, et lentokin sun isänä lähet Espanjaan. Toi oli ihan saatana kornia oikeesti. Mun on pakko oikeesti sanoa, se oli vitun korkea. Kyllä se on vähän joka se tälleen. Kyllä oli Surunen puoli siinä. Niin se katsoo, kyllä se oli pointti. Tää kohta saa mennä sinne kyllä. Joo. Kyllä se huomaa, se on vähän. Siinä on halvaantunut. Silloin toinen puoli on halvaantunut. Nimenomaan. Se ei pysty nimenomaan hymyilemään tai niinku puree oikein tällaista. Mitä mä sanoin, että nyt sä oot huomannut, niin se on muuttunut vähän, että toinenkin tuolla on päässyt hymyilemään. Joo, tää leikitään sinne loppuun. Pitäisikö meidän siirtyä? Nyt näistä. Olisiko tarpeeksi haastattelua? Toi oli tarpeeksi haastattelua. Kappa lopeta vaan. Ja sitten kuvataan siis... Meidän talo eteen. Tuolla on sitten semmonen, että eihän niin heittää roskat roskalla. Se ei kato kun sä oot. Häh? Meidän talo eteen. Jos sä näyttäisit näkee roskaa, niin mukava heittää rostikseen. Se on johonkin rostikseen vieressä, vaikka heittäisi roskaa. Niin sai. Tiedetään kaikki tulee videolla. Nää välitä. No niin, mä olin näin eräällä. Ja se uhkapäällä 2 tuntia ja Pelasi 2 kappia. mä tipun 5 € nousin koska latteekin käytiin vaan ulos. Joo, näin. Eli, taas jatkuu vätysvaroitus. Ja nyt me ollaan aikoihin kuullut näitä haastatteluista. Puhuttu aika paljonkin vähän, tästä nuoren kunnosta vähän, mitä syyt itse on laskenut ja miten niitä parantaa. Mä oon varmaan lähestymässä loppua. Onnittelut, jos oot selvinnyt näin pitkälle. Jos oot selvinnyt näin pitkälle, niin laita se school emoji. Johonkin sinne, johonkin niin, sä oot sanonut meille koulusta, että mitä mä sanotaan? Laita school emoji johonkin. Sano meille, että älkää olko vätiksiä. No niin, toisa sano meille sitten kun sä lähdit tämmöisenä. Jos sä et sano tota ikinä meille, niin... Me tiedetään, että katsota loppuun asti. Niin. Ei siis kirjaimen mekin lähtee täällä. Älä kuvaani, mutta tulee valitus. Strongly written letter to your boss. No niin, mutta elikkä siis. Me ollaan tuttunut näistä Sisson ja... Tässä vähän ei sulkattu, näistä kokemuksia siitä Salla käynyt, se on käynyt vuoren aktiivisesti. Mä oon myös kokemuksia Salissa, jotka on tehnyt sen tikkasiin niitä Sallin videoita, varsinkin storioita, mitä kutsuu, niin eikö melkein niinku OnlyFans-kontentti? Nää voitiin niinku... Se on vaan niinku ilman paitaa sen katsaa, niin se on toinen sukupuoli, niin se on kyllä bännätty suoraan. Tää se on vähän erilaisesti, joo. Ja se on vähän kertaa, että miten se niinku
kommentteja ihmisiltä. No, aloitetaan nyt siitä, että tää salilla käyminen. Tää on varmaan elämäni yksi positiivisimpia asioita, mitä on tapahtunut sillä, että tää on vaan semmonen, tästä nauttii paljon, kun näkee joka kerta, niin sä kehityt koko ajan, tunnet sen vaan. Joka kerta tuntuu vahvemmalta, isommalta. Muistin, että jos mä muistan oikein, silloin kun mä aloitin käymään salilla, mä painoin ehkä 70-75 kiloa. Ja toi semmoista, mä olin aika pieni kaveri silleen, vaikka mä olin pitkä, niin ei mulla mitään mun freimissä ollut kyllä, että se oli semmoista vaan ituutta. Niin. Ja futista oli pelattu paljon, niin oltiin aika laivassa futista ilman vielä, niin se oli vähän semmoista. Mutta nyt tää salin käyminen, niin mut silloin pystyi syömään oikein. Mutta salilla käyminen nyt alkoi syömään kunnolla, kasvamaan ihan kunnolla. Nyt mä painan varmaan, ei mä mittasin sulla sanoa, 87 kiloa. Eli noin 15 kiloa on tullut lisää painoa. Jätkää rautaa. No, lähes. Silleen, rasvaa pitää olla. Se liha on tullut kuitenkin silleen, että semmoisesta määristä kuka tahansa olisi iloinen, jos ne aloittaisi liikunnan. Näki se niin paljon lihaa kuin Maria. Ai hyvä. Ei voi tietää. Hyvä puhutti viimeistä, mä katsoin Jerkosin naurin läpi viimeistä. Vittu mitä. Ei, mä tarkoitin lihasta. Niin ei mitään lihaa. Voin joo, mä tarkoitin lihasta. Ei pihi naurin läpi, vaikka niistäkin kyllä hyvä viime. Niillä kasvaa tää. Niin. Käyttää näistä kokemusta. Niin, salilla käyminen on varsinkin tuon Kasperin kanssa ollut tosi kiva ja me ollaan toistemme kehittyvän tosi paljon. Mä muistan kun me aloitettiin sieltä Jeren kanssa Kokon hallilta, niin me oli semmosia aikoja, että ei me ole tietty mitä me tehtiin. Me käytiin sen takia, että liikkuminen oli hauskaa. Ja nyt nykypäivänä kaiken tämän jälkeen, no on tää ollut tietenkin raskasta silleen salin käyminen ja ei tää nyt joka kerta mitään nautittavaa ollut, mutta kyllä mä suosittelen tätä joka kerta. Mut siihen, sä puhuit nyt salivideoista tai niistä, jota oli tullut tehtyä no miten nyt sanoo, niin tämmönen, en mä halua leisaa, mutta... Hirveän vaikka. Ei. Massiivinen niiden ikäiseksi niin, semmonen tiiäkö, mörkö niin, miten sanoisin niin. Kyllähän noita näyttökertoja tietenkin tulee, kun on silleen aika iso oma ikäluokkaa ja silleen ei moni nosta tämmöistä rautaa ja niin edelleen. Mut sen mä sanon nyt, että salilla käyminen on erittäin hyvä liikunnan olomuoto, mutta sen mä sanon, että ei tätä lajia kyllä kannata aloittaa, jos on pelkästään naisten perässä. Mä sanoin Jerelle, tiedäkö, sillä... Ei se muuta tulossa. Niin, että mä sanoisin, että monia kommenteissa on niin... No, siis... Mä olin sanomassa 90%, mutta siis kyllä 100% vaan miehiä, jotka tykkää lihaksista. Ja se oli videoista noin 90% jotka tykkää on miehiä. Mut no se on myös sitä, että se kohdentuu tietenkin tavallaan pitää enemmän miehille, mutta... Ne kaikki näistä niin pitää niistä kyllä kommenttia laittaa näitä. Niin. Että joo, sekin voi olla vähän, että vaikka sit saa mikä nyt on bodybuilderi. Sekin on vähän sanonut, että ei mitään väliä, koska sä nostat paljon. Ja monesti kuulee naisia saa enemmän semmoista niinku lean buildit ja kunnon baseit ja selkeät vastalihakset ja ei niinkään väliä, että venkaat se 80 vai 100 kiloa, vaan on selkeät vastalihakset ja gainsit ja tälleen. Niin se voi vähän olla sekin, että jos se tekee enemmän sitä tyylistä, niin... Mutta sen mä sanoin, että... Eikä suoraan mitään liikuntaa ja salilla käymistä ei kyllä kannata ajatella sillä, että muiden ihmisten mielen sitä ei kannata. Ellei se on tommonen, no siis, niin mitä Jere oli sanonut. Ja tommonen jerelainen, joka nyt... Jere on tommonen. Kyllä, no. Niin, Jere on tollainen. Niin,
Jere haluaa semmosen kauniin, siis semmosenkin, mut siis hyvä fysiikka, että se voi tuolla rannalla, tiedätkö, vähän pumppailla ja niin. Sanavalinnasta vähän outoja, mutta ei ketä haittaa olla hyvässä kunnossa rannalla. Ja kaikki urheilulajit tuo sen. Mutta salilla käyminen auttaakin eniten, koska tässä sulla oikeasti lihakset kasvaa ja mitä... Ja sit sä voit valita niin helposti, että mitä, koska vaikka jääkiekko, niin tarkoittaa näitä periaatteessa vaan jalkoja oikeastaan. Niin. Yksi alkeessa voi nimenomaan tehdä ihan se ryhmiä tietää, että ikinä sä haluat. Niin. Ja sinäkin päivänä tai sillä aikana mitä ikinä. Mut kyllä kuntosali on helposti paras, kun haluaa kehittää itseään ja just silleen, että tulla itse vaan parempaa kuntoa ja niin. Ja sitten kun oot itse tarpeeksi hyvässä kunnossa, niin kyllä ne muutkin huomaa sitten. Niin, loppujen lopuksi se enemmän se itseluottamus. Niin. Et sillä tulee ihan sanotaan, että se on täältä vai Davidilta, niin se on ihan niin epävarma, se on ihan epävarma itsestään, ei voi paljon tulkkaa, se on ihan se varma, niin voi tulkkaa. Jos ei oo yhtään itsevarmuutta, niin et sä edes uskalla monella... Mennä vaikka julkisilla paikalla, vaikka siellä olisikin vaan sun pekkiä kavereita, niin jos sulla ei oo mitään semmoista, jos sulla ei oo itsevarmuutta, niin ei sillä oo oikein paljon väliä, kuka se on. Mitä niin se näin? Niin. Ei se nyt kyllä vaan... Jos on itsevarmu, niin kyllä pärjää varmasti elämässä. Paremmin ainakin. Niin. Mä sanon, että jos haluaa salille, niin... Ei kannata olla naiset sun prioriteetti, kannattaa olla ihan se oma itse. Niin. Se kyllä kehittyy, mutta ei ihan noita. Sitten se on tommonen LGBT-Q-papikin, niin siitä tulee kääntöä, koska 90% miehen voi ehkä toimii, mutta en tiedä. Niin. Ainakin nyt tulee itse hyvä mieli, että se on vähän kivempi olla yksin. Niin. Mä miettin sitä silleen, että hei, oot se sinkku ja Juikku vai sinkku ja lihaksi? Mä pitää olla sinkku ja lihaksi. Niin, se on just. Musta tuntuu, että meidän pitää nyt vähän puhua myös tosta liikuntavaikutuksesta. Niin, sillä joo, tietenkin tälleen nuorilla pojilla voi olla tämmönen puheenaihe, mutta pitää muistaa, että kuitenkin ne meidän alkutaulukoissa liikunnan kesillä oli huono kuntoa myös naisia. Ja isompi osa, kun sanoin, että 48% taisi olla, niin meidän ikäluokkiin niin noin sen mukaan, niin naista niin huolestuttavan heikko kuntoa ja sitten taas 36 miehistä. Niin onhan siellä huomattava ero, että kyllä mentäis niinku ihan silleen, että ei keskittyä voinnut, on ihan siis sillä meidän tavalla vähän silleen, että yrittää saada niikin salille. Niin, mutta toisaalta siis rehellisestihan musta tuntuu, että mulla ei eroa sillä, että me halutaan, että meidän kaverit tulee tänne salille ja niin, mutta ei mua kyllä vois rehellisesti paljon kiinnostaa, mitä kukaan muu tekee, sillä kilpailu vaan vähenee. Mutta se olisi niin ihmisten kehitykselle ja silleen, että liikkuminen on erittäin tärkeää ja ei mennä muuten eteenpäin mitenkään. Se parityyppi on hyvässä kunnossa ja loput on huonossa. Se on tosi paljon huonompi kuin se, että kaikki on ok kunnossa eikä ole huono kunnossa. Joo, mutta jos sun sanotaan, niin meidän kannattaisi yrittää miettiä, että varsinkin miehille saa niin tosi hyvin sen, mitä taas on se, että ei saa usein saa heikko TV-sarja. Mutta mä sanon, että tyttöjä varsinkin meikärimissä on ihan hirveästi, jotka on huolestunut huomattavasti. Minäkin pitäisi miettiä, mutta loppujen lopuksi eroako se niin paljon, että sekään minulla ei sen kummallisempaa ole. Tuo on hyvä, että kuorvaskeinen leipiläinen on vaan niinku naisille, jotka oli hyvää, niin sit niinku jos ne pelkää siellä salilla jotain semmosia creepy miehiä, niin ei hätää, voi mennä sinne, niin sit voi mennä sinne, eikä tarvitse pelkää semmosia, niin se on hyvä, että semmosia koska enemmän. Muutenkin jotenkin tuntuu, että kaikki ajattelee, että sali on tämmöset miesten paikka ja on aina väkeä kuuluttu, että osannut, että hei, en mä halua hittaa yläsehtiä, koska mä haluan tulla liian iso. No, se ei oo ongelma. Ei oo ongelma, että vahingossa tulee liian isoksi kyllä. On siellä huomattu tästä,
otettiin vuoden aikana, että ei se vahingossa tulla liian iso. Kyllä on käsiä, että ensinnäkin sali ei oo vaan miesten paikka, ja siellä ei tule vahingossa liian iso. Todellakaan. Et se jengi on semmonen vähän niinku ajatus, että ei se mitään muuttaa. Että sä voit tänne, nyt mä sanon, että muutenkin ihan vaan kuntoilemaan. Sama. Ja kyllä tässä monen kertaan sanon, vaikka en ehkä tämmönen salipohjattana ollut tai just kestävyydessä, niin sillä ei oo niin väliä, että sillä ei niin väliä, mitä sä teet. Ja kunhan sä teet jotain, kunhan sä liikut. Onko se sitten juoksemista vai jääkiekkoa vai motocrossia vai salilla käymistä. Mutta sehän on salissa, että sä voit tehdä melkein mitä tahansa lajia plus salilla käyntiä. Ja se on se motocrossin, se on käydä salilla ja sitten vaan keskittyä vähän, että mitä lihaksia tarvii. Puhkista vaikka lihaksia käsissä sit kontrolloida alas ja selässä, niin soitat hittää niitä, että sit jääkäkö soitat, että hei, tarvii niitä tänne etureisiä, takareisiä enemmän voimaa ja keskityttää niitä ja tämmöisiä skamppailuja ja syömistä, ja et ehkä halua vielä bodybuildausta siellä, missä ei ole ihan semmoista kestävyysreeniä täällä salilla. Ihan mä mitäs teet niitä, niin kannattaa käydä salilla, niin se kehittää kaikkea. Sitten se ei ole pakko mennä niin yrittää tulla tämmöiseksi massamonsteriksi. Se on yrittää niin vaan reenaa kestävyyttä ja käydä semmonen liin tai pankki ylimääräistä äskeistä pois tai saada treeniilaa näyttää vähän paremmalta. Ja se, että salilla voi tehdä niin paljon kaikki, että ei ole pakko tulla vaan näyttää semmoiselta Ronnie Colemanilta. Se voi tehdä niin paljon kaikkea. Ja sitten on semmoinen, että huomata, että salilla voi tehdä niin paljon muutakin kuin vaan yrittää penkata mahdollisimman paljon. Niin. Et miten se käytännössä, että voisi tuoda enemmän esiin. No siihen mä haluan sanoa, että musta kaupungin pitäisi rakentaa nuorille, vaan se oikeasti, mistä me puhuttiin silloin vähän aiemmin, että semmoinen iso paikka, missä kaikki pystyy tehdä. Tää PTV on aivan mahtava paikka kehittyä, mutta ei tänne voi ottaa jokaista nuorta koko kaupungin. Vatanen kyllä varmaan tykkäisi niitä massasta, mutta tästä ei tulisi enää hyvä paikka olla. Et musta pitää rakentaa isoja paikkoja, missä voi treenaa hyvällä tunnelmalla ja silleen nuoriin kohdistuva. Niin, semmonen positiivinen ilmapiiri. Täälläkin mä voin ihan älyttömän kaunissa oli. Kun sä astut tänne sisään, niin sä vaan tunnet sitä, että mä voi enää sluipaa. Okei, siis mä väitän, että mä en ikinä ole sluipannut täällä, mutta niin 99% sä tuut tänne ja treenaat kovaa. Mikä tossa niin mieltä sanoit, niin mun se oli se ilmaisesti salilla käynti siinä kokonaan, ei kukaan kuulu. Ei vaan se, mikä meidän tiedettä, urheiluhalli. Niin. Siellä oli se, siellä oli semmonen ilmanen kutos kasviluokkalaisille. Siinäkin oli se, että se oli kerran viikossa ja hirveen pieni sali. Semmonen hirveen pieni, semi-huono sali ja kerran viikossa. Ja se on ollut minimum 2 tai 3, 4 kertaa viikossa. Että se oli järkevää. Ja sitten Kinnillä se on silti liian pieneen, että saa se maks 30 tyyppiä per kerta. Se on niin karseen mikä silti oli vähän huono, että siinä oli niinku porukkaa niinku jonossa, että sinne pääsis. Et siinä oli niinku, siellä oli 20 tyyppiä päässyt. Se oli niinku mennyt jonoon jotain esiin. Siellä ei käynyt kertaakaan yli 12 tyyppiä. Mä niinku kävin siellä pari kertaa. Se oli ilman. Siellä ei käynyt kertaakaan yli 12 tyyppiä. Mä olin just tätä alkujaan, mä olin ainoa tyyppi, joka kävi siellä. Ja siellä oli niinku ilmoittautunut 15 tyyppiä. Sitten sen jälkeen kun tuli joku loma, sen jälkeen sinne ilmoittautui niinku 20 tyyppiä. Ja niinku se on ihan jonossa porukkaa, mutta sinne taas tuli ihan maks 20 tyyppiä. Et sit siinä on vähän semmoinen, että siellä loppujen lopuksi tuli niin paljon porukkaa. Se oli vähän huono juttukin. Mutta jos se olisi varmaan semmoinkin, kun ehkä nyt olisi, että on hirveen pieni sali, se on enää että hei, haluanko mä olla 23 tyyppiä täällä olisi pikkusali. Kaikki täältä vähän penkkiin, niin sitäkin liikkuu. Sitten pitäisi olla paljon isompi tila, että koska se oikeesti silleen määrä porukkaa. Sitten käytännössä voisi olla semmoinen niin kaupungin ratkaisu, että ei se ehkä laitisi aina ilmanen. Se on vaan hirveän halpa. Tai olla välillä jaksoissa, jotenkin tämmöistä. Pitäisi ehkä tietää budjettia sieltä, kaupungin budjetista, niin paremmin se voi tehdä, koska meillä ei ole mitään kaupungin budjetista. Tai kuinka paljon rahaa, että kuinka paljon tässä oikeesti on
varaa käyttää tämmöiseen, kun sitä voi olla vaikka ihan hirveet määrät, 10 jälkeen poliisikäytä taskuun, tai voi olla, että kaikki menee ihan viimeiseen senttiin hyötymään kouluun tai tämmöiseen. Mutta tässä podcastissa se idea on se, että me näytetään, että Porvoossa on huonot, sillä saa aika huonot mahdollisuudet liikkua, mutta niin se on ympäri koko Suomea. Tietenkin on paikkoja, missä on tosi hyvä liikkua, mutta suurin osa paikoista ei ole kauhean hyviä nuorilla. Tää ainakin huomaa myös statiikoista. Kyllä kiinnostaa, että tuolla Porvoossa on kumminkin tennisverkkoja ja sitä eikö niitä mainosteta tarpeeksi? Nimenomaan, ja tämmöisiä tennisverkot, niin ne on ilmaisia ainakin siinä AE-koululla, niin nehän on ilmaisia. Sielläkin käy paljon porukkaa, ei paljon nuoria. Nehän ollaan tykätty kesävarsin käydä aika paljon siellä. Se on niin kivaa, että kyllä täällä tennissä vähän liittymistä. Ja se ulkosali ja siitä onhan käydään niinku kesäistä niinku rannalla puolipuolilla rantapalloilla tai pelata. Se on niinku kaupissa näitä jääkenttiä näitä, joka pelaa jonkun verran tekemistä. Se ei siellä ketkä ole tarpeeksi niin kauan. Ei oo semmoista, mikä huvittaa. Nimenomaan, se on ehkä semmoinen joku tennis, jääkiekko ja joku rantapallo. Ei ehkä ole semmoisia kiinnostaa jääkiekko, niin se on niin jopa harrastaa jääkiekkoa, mutta ne harrastaa silleen, että ei ole mitään väliä. Sitä käy kumminkin siellä reeneissä aktiivisesti, niin harvoilla mä oon semmoiset, että käy niinku... Mä käyn tosin välillä isopelin kanssa harrastaa jääkiekkoa, niin sen kautta kun ulkojää on talvisjappu paljon samalla kertaa, niin käyn mun vankin mun harrastaa. Se harrastaa jotain, mutta ei varmaan edes ole luistunut. Kaksullakaan, niin se kävisi nimenomaan, että se lähti sinne. Se kyllä se tenniskenttä tarvii sen tennismailan. Jos se ehkä harrastaa tennistä, niin se käy vaikka, että jos se harrastaa, ja käyttää harrastaa, niin ei sinne mene. Se on nyt samaa. Ei se käy kun... Mitä ei varmaan sitten johtopäätökseen. Insert-kuva johdosta ja nuolisen loppuosa. Ei me olla niin hyödytään, niin ei myöskään ole kohdalla. No, mut Jere, sä oot, mikä tää nyt sun pieni tämmönen... Mä kerron nyt pari sanaa tästä meidän lopputuloksesta, ja sitten mä kerron mun omasta. Pitäis olla enemmän ilmaisia lajiesittelyitä ja muutenkin niinku tämmöisessä porukkapäivässä olisi testailee erilaisia urheilulajeja ja se ehkä kuuluttaa tai niinku olisi semmosia, että ne ehkä autot vois etenkin se muutkin voi tuoda esiin tätä oikeesti salia isä näin treeniin on kun moni saattaa tuntua, että moni ei saattaa jännittää tulla juoksuja ja tämmöistä pitäisi tuoda se, että se ei oo semmoista sanoin situaatiossa mä iäkkyy että ei tää sali oo mikään miesten paikka eikä tää oo vaan mikään hirveen ja ihan kaikenkin, että ei tää vaan sinä ihan tuuttainen työ ja massiivinen valtavan iso ja vaikka saa ne pakkotapaisuudet, se on ihan treenata eri tavoilla ja muutenkin muistikin laajasti että muussa niin ei missään laissa oikein ketään kun tuomitsee vaan kaikki on auttamassa tämmöistä voisi yrittää tuoda esille mun mielestä ja tää on kaikki sellainen, että pitäisi yrittää ilmasyhteiskortteja testaamaan erilaisia lajeja. Se olisi tärkeää, että oikeasti löytää sen. Kun mäkin olen käynyt, mä oon harrastanut niin jääkiekkoa, salibändiä, koripalloa, budista, dancea, motocrossia, savoliin, mä oon hirveästi eri lajeja. Ennen kuin mä oon löytänyt jotain, mä oon löytänyt taekwondoa isempiä lajeja, niin mä oon löytänyt jotain, mä oon tykännyt. Jotka ei mitenkään, ja mä oon vaan vanhemmat, että mä oon halunnut, että mä oon alkuun pistänyt eri lajeja. Kaikille ei oo semmosia, että on pakko jonkun muun niin kaverit tai koulun tehdä sitten. No, sama sana. Joo, saa. Niin, tiedätkö, mun mielestä noin haastatteja, ketä meillä oli, huomattiin oikeastaan pelkkää positiivista. Tietenkin ne on vielä vähän alkuvaiheessa liikunnassa, paitsi Kasper ja muut on ihan niin kokeneet kyllä. Mut Konstantin alkuvaiheessa vielä se, mutta se tulee koko ajan tulee paremmaksi tässä ja pelkkää ylöspäin menoa, ellei lopeta. Mutta tää on siitä kiinni, että haluanko tehdä vai ei. Ja Porvoossa on aivan hyvät paikat ja sitten kaikkien vanhempien pitäisi laittaa niitä lapsi harrastamaan.
Ei tää just urheilunen laji. Eikä mulla Musta siinä ei oo mitään järkeä, että vanhemmilla ei pitäisi antaa lapsen olla harrastamatta. Musta on niinku se pilaa niin lapsen tulevaisuutta, että ei oo mitään kokemusta. Niin se on sama kuin lapsi laitetaan pienenä, että sen ei annettaisi leikkiä. Se lopputulos on huono. Siitä ei vaan tule hyvää tilannetta. Mitään muuta, niin vaikka missä mennään lenkille. Tai menen sen kansolenkille. Et se on semmonen, mitä voi tehdä ihan ilmaiseksi ilman mitään mitään. Anna positiivisen fiiliksen sitä urheilusta ja semmoinen, että sitä kannattaa tehdä. Tietenkin auttaa, jos omat vanhemmat tekee jotakin, mutta ei lapsia pidä pakottaa harrastamaan, mutta auttaa löytää jotakin. Ei niinku anna vaan syrjäytyä ja tolleen. Mun mielestä me kiitos, kun sanoitte vätysvaroituksen ja lähdetään ilman toiseksi. Älä lopeta vielä, lopeta sanat. Vihemminä. Tää kesti pitkään. Sun Mika sanoit tätä kesti ennen kauan. Ja sanoit, että loppuun tahti tiukkenee, niin käy myös sullekin. Jos me odotetaan tehdä enemmän töitä New York-Akatemiassa. Niin. Kiitos. Tarvii paremman palkan tästä hommasta.